work. Worse every year. You know, I chew up more pencil. Too much, too much. There's gotta be an answer. Ja sydämellisesti tervetuloa jälleen kerran Jean Mancini podcastin pariin. Minun nimeni on Jean ja mukana on tietenkin herra Mancini. Näin on. Viimeksi tehtiin tällaista spesiaalijaksoa, se oli Jouko Turkasta, se sai jonkin verran kritiikkiä, mutta kaiken kaikkiaan siitä tuli kuitenkin niin kuin meidän mittapuulla ihan kuunneltu jakso. Tänään ollaan jälleen kerran spesiaalien parissa ja jälleen kerran tällainen mielipiteitä jakava henkilö ollaan valittu tähän aiheeksi. Ensinnäkin herra Mancini, mitä tulee heti ekaksi mieleen nimestä Toni Christian Halme? No en tiedä, voiko sitä niin kuin silleen sanoa jollakin yhteen lauseeseen, mutta siis niin kuin, kyllä niin kuin lapsuudesta tuttu ja niin kuin muistaa kuitenkin periaatteessa jotenkin nousun ja sen nousun sinne ihan huipulle lakipisteeseen myös sitten sen matala lennon. Ja muistan itse asiassa senkin, kun Halme sitten uutisoiti, että hän on siirtynyt ajasta ikuisuuteen, niin olin Intissä ja seuraavana päivänä oli määrä tulla uusien alokkaiden. Mä olin siis alikessu silloin. Itse asiassa en ollut siihen aikaan, en ollut pari vuoteen niin kuin Halmeen toilailuja silleen seurannut, koska ne oli vähän surullisia jo siinä kohtaa ne pari, 3-4 viimeistä vuotta. Niin mutta kuitenkin sanoin sille valvojalle, että ota jengi koolle ja ilmoita suru-uutinen ja Kimi teki sen. Mutta Toni Halmehan on niin kuin jollain tavalla meillekin alun perinkin, kun miettii, niin aika yhdistävä tekijä. Kyllä. Koska mekin tutustuttiin niin kuin koulussa ja et jotenkin sitten niin kuin semmoinen yhteys löytyi jostain niin kuin Toni Halmen jutuista ja niin kuin tällaista videopätkistä, mitä niin kuin tuolla YouTuben ihmeellisessä maailmassa on. Ja niin kuin, et se on kyllä kantanut ja siinä on niin kuin sitä kautta paljon tullut tehtyä yhdessä ja nähtyä. Mutta niin, Toni Halme siis... värikäs persona, vihattu, rakastettu, aiheuttaa niin kuin edelleen jotenkin tuolla niin kuin Turulla ja Torella niin kuin mielipiteitä. Okei, ei nämä meidän muutkaan vieraat tai niin kuin aiheet ole aikaisemminkaan ollut mitään niin kuin kädenlämpöisiä, mutta tässä on jotenkin semmoinen jännä, että niin kuin, 11 vuotta myöhemminkin vielä niin kuin kuoleman jälkeen niin herättää niin vahvoja tuntemuksia ja mitä kaikkia niin kuin, tällaisia... niin kuin, muistoja tai ehkä niin kuin vähän tällaisia, en sano valemuistoja, mutta jotain tällaistakin siihen voi niin kuin liittyä. Vaikka sitten jonkin kansanedustajan aikaa päästään siihenkin sitä aikanaan. Tähän kohtaan mä vielä sanon sen, että ollaan yritetty olla yhteydessä myös Toni Halmeen isoveljeen Ari Halmeeseen sekä ex-vaimoon. Silloisen Katja Halmeeseen nykyiseen, taitaa olla Katja Espinosa, asuu Prahassa, jos on oikein käsittänyt, mutta heiltä emme ole saaneet kiinni, vaikka kovasti olemme yrittäneet tavoittaa, niin ihan vaan teille kuuntelijoillekin tiedoksi tämä, että ollaan heitäkin yritetty saada tähän, että saataisiin ikään kuin mahdollisimman niin kuin laaja kuva Halmeesta, eikä vaan niin kuin ehkä, miten sanoisi, yksipuolinen, niin kuin ehkä tässä Turkassa joku sitten näin koki. Tosiaan lähdetään kahlaamaan Halmetta läpi. Toni Christian Halme syntyi 6.1.1963 ja hänen omien sanojensa mukaan hänen ensimmäiset muistot on Lauttasaaresta. Hänen äitinsä oli ruotsinkielinen ja isä lähti Tonin mukaan, kun Toni oli puolivuotias, niin lätkimään. Eli isä ei ollut sen jälkeen tekemisissä tämän perheen kanssa. Joo, tämä on ihan mitä Halme aina usein kaikissa haastatteluissa niin kuin antoi ymmärtää, että sieltä niin kuin lapsuuden niin kuin syntymästä lähtien on niin kuin ikään kuin kokenut olleensa vähän niin kuin vastaan kaikkia muita ja just että tullut hylätyksi. Ja mä luulen, että tämä on jollain tavalla ollut sellainen asetelma, mikä hän on, niin kuin, mikä on varmasti ollut, mutta mitä hän on myös niin kuin halunnut ylläpitää ja se on varmaan vahvistunut sitten niin kuin siinä vuosien varrella. Vaikkakin se on kiisteltyä kyllä, että missä vaiheessa hänen isänsä oikeasti lähti siitä niin kuin perheen elämästä ja miten se tapahtui, koska Tonin omin sanoin hän katosi kioskireissulla, mutta tätä ollaan ilmeisesti tarkasteltu myöhemmin sitten vielä uudestaan, että näin se ei kuitenkaan mennyt, vaan siinä oli ihan perus avioero taustalla. Hän asui siis äitinsä kanssa Lauttasaaressa onnellisten saari, niin kuin sitä jotkut vallan sanovat, ja perheeseen kuului myös isoveli Ari Halme, joka oli sitten Tonille läpi elämän ja etenkin lapsuudessa niin tämmöinen niin kuin idoli. Kyllä, ja jonkinnäköinen isähahmo myöskin. Varmasti.
Mutta tuossa Toni Halmeen ensimmäisessä elämänkertakirjassa Jumala armahtaa minä en oli tällainen lainaus Toni Halmeen lapsuudesta, että mun lapsuus niin pitkältä ajalta kun mä muistan oli suoraan sanoen pelkkää helvettiä. Mun koti oli sellainen paikka, että jos olisin voinut nukkua jossain muualla, niin mä olisin nukkunut jossain muualla. Tätä problematiikkaahan sitten myöhemmin tuli helpottamaan kuitenkin urheilu, mistä Halme on myöskin kertonut, että urheilun kautta hän sitten niinku periaatteessa pääsi purkamaan sitä turhautumistaan ja myöskin löysi jonkinnäköisen tällaisen niinku tarkoituksen ja tehtävän itselleen. Joo, ja siis se turhautuminen on varmaan tullut siitä, että ilmeisesti perhe oli aika köyhä ja äiti ainakin Tonin mukaan oli hyvin alkoholiin menevä. Ja että oli miesystävät vaihtu äidillä paljon ja oli myös väkivaltaisia sitten miesystäviä. En tiedä oliko koskaan sitten ikään kuin isäpuolia ehkä jollain tavalla kuitenkin sitten. Ja just että oli köyhyyttä ja varmaan se suomenruotsalaisuuskin oli sitten, en tiedä oliko sitten tämmöinen köyhä suomenruotsalainen vielä niin kuin jotenkin sopivampi kohde tulla kiusatuksi. Mutta ainakin Tonien näiden haastattelujen mukaan, mitä on katsoa, niin se kiusaaminen on ollut hyvinkin rankkaa silloin lapsena. Ja se on varmaan tehnyt sitten niin kuin entisestään tällaisen, niin kuin, että haluaa näyttää ikään kuin kaikille. Kyllä. Niin, Halme oli sitten 13, niin tämä perheäiti. Ja oliko sitten Ari siinä kohtaa vielä mukana vai oliko muuttanut yksinään asumaan, niin perhe muutti Soukkaan, niin tuonne siis niin kuin Espoon, tuonne Espoonlahden lähelle. Ja samoihin aikoihin sitten tutustui Kannelmäkeläiseen. Tämä on ihan jännä, että missä sitten on periaatteessa tavannut, mutta Kannelmäkeläiseen toiseen suomenruotsalaiseen Krister Markusasiin. Ja siitä alkoi elämänmittainen ystävyys. Ja myöhemminkin Halme sitten muistelee edelleen, että ne oli nimenomaan hänen kasvatti vanhempiaan, Krissen äiti Marjatta ja isä Stigu. Tätä Krister Markusasta tosiaan kuullaan tuossa vähän myöhemmin, mutta jatketaan vielä hetki eteenpäin tätä Toni Halme-kronologiaa. 1979 hän muutti sitten enonsa luokse Punavuoreen, kävi intin siinä välissä. Hän oli pioneeri armeijassa ja 17-vuotiaana, eli vuonna 1980, hän voitti jo kehonrakennuksen SM-hopeaa. Eli siinä vaiheessa se Puntti Kärpänen oli jo siinäkin määrin puraissut, että pääsi noinkin hienoihin saavutuksiin nuori mies. Mutta niin, hän teki siis kaikenlaisia pätkätöitä sitten, niin kun asui omillaan ja se oli aika laajaa se, mitä kaikkea teki. Eli siihen mahtui tämä, että oli Strömbergin tehtaassa, oli konepajakoulussa, sitten siihen mahtui myös kaikkea muuta, että oli paljon niin pikkolohommia, järjestysmiehen hommia, useimmissa eri paikoissa, Haraldsissa, Happy Daysissä, Cafe Mariassa, Töölön, Mestergrovilla ja varmaan sitten tämä Hesperian yökerho on se kaikkein legendaarisin. Ja Vaakuna Skybar myös, eli se on toi nykyinen Sokos Hotel Vaakuna. Sitten on ollut kalakauppiana ja liikunnanopettajanakin yläasteella, toi Töölössä ja Munkassa ala-asteella. En tiedä sitten, että onko ne ollut tällaisia niin kuin viikonpätkiä vai niin kuin pidempiäkin. Mutta mut niin, mä luulen, että nämä on ollut sellaisia, etenkin noin niin kuin pokena ovella oleminen, että siinä on niin kuin saanut kuunnella länkytystä, että siinä on saanut niin kuin vähän niin kuin mietitty, että niin miten helkkareet haluaisivat niin tätä tehdä loppuelämään, että ainakin mitä Halme on, teki ilmeisesti Krisunkin kanssa näitä yhdessä, ja sitten myös Krisun isäkin oli vanha poke, että haluaisi hän nähdä niin kuin itsensä tässä vielä niin kuin 10, 20, ehkä jopa 30 vuoden päästä, että kuunnella kännisiä ja heittää niitä sitten jossain kohtaa ulos, en tiedä. Niinpä, ja siitä hän myös muistuttaa aina, että Suomessa kuuli sen kysymyksen, kuka sä luulet olevas. Ja itse asiassa tuossa kirjassa hän kertoo, että 12-vuotiaana hän näki Martin Scorsesen klassikkoelokuvan Taksikuski, jossa tunnetusti Robert De Niro tekee elämänsä roolin. Ja siitä lähtien hänellä oli palo lähteä sinne Jenkkeihin. Ja varmasti tämä niinku ovella tällaisten juristen ihmisten pään aukomisen kuuntelu myöskin sitten lisäsi bensaa liekkeihin, että nyt on pakko päästä täältä pois. Mutta kuunnellaan tähän, miten Krister Markusas muistelee hänen ja Toni Halmeen yhteisiä lapsuusvuosia ja myöskin sitten tätä Toni Halmeen Jenkkeihin lähtöä ja sitä aikaa Jenkeissä. Tietysti jos Toni Halmeesta puhutaan, niin heti ensimmäisenä pitää totta kai kysyä, että muistatko teidän ensikohtaamisen?
Tommen oli kysynyt, siis meidän luokkakaveri kysynyt, että tavattaisi, kun hän istui mun edellä, Svenska Normaalisemmassa ja Unionin kadulla, mutta kumminkin, niin sanoi, että teidän pitäisi tutustua, ja sitten yhdessä viikonloppujuhlissa nähtiin. Siitä se lähti sitten. Sitten meni vähän aikaa, niin meitä ei kutsuttu enää niihin seuraaviin sitten, kun ei me päästy, vaikka oli tuolla tätä, sanotaan nyt tuolla kaivopuistossa, Jenkkien suurlähetystö, missä kävi paljon suomenruotsalaisia. Ei, se oli se yhden kerran jälkeen sitten, oli vähän villiä se touhu. Me ollaan oltu siinä, Toni oli meillä 18-vuotissynttärit, mulla on niitä kuvia vielä, siitä mä muistan, niin pari vuotta aikaisemmin. Eli kolme vuotta. 15-vuotiaana? Joo. Mä olin koulussa. No aivan. Mä olin 16. Mitä muistat tuosta ensi kohtaamisesta ilmeisesti siis näistä bileistä tämän Tommenin kautta? No ei se. Sitten oli väliä, kun mä nyrkkeilin, niin ei taas sitten. Mutta sitten alettiin pitää yhteyttä. Sitten se meni vaan, me nähtiin koko ajan. Sitten me lähtiin aika paljon pyöriä kaksista ja alettiin treenaa ja näin. Kyllä, kyllä. Kannelmäessä asuit sinä silloin. Joo, ja kyllä. Halme sitten Soukas niin hän on kyllä. He olivat muuttaneet siis Lauttasaaresta Soukkaa kyllä. Joo, Soukas asui silloin. Kun Toni oli vielä sit koulussa myöhemmässä vaiheessa tuolla Strömbergin konepajalla. Pitskussa joo pidemmällä. Niin oli. Sitten se nukkui aina siellä takana ja vitutti kuulemma, kun se oli aina huutaa se työjohtaja, että laiski mitä on, mutta kun sitä ei kiinnostanut se ollenkaan. Meina 18-vuotiaan hän teki jo Mestarikrouvissa mun isälle tuuras. Ja se oli yksin ovella, miettikää. Ja hoikka, kun tuonella tie viittaa, mut pitkä. Kyllä. Halme on kertonut myöhemminkin haastattelussa sitten jo kansanedustajan uran alussa ja sitten näissä kirjoissaan, että sä olit ikään kuin hänelle tämmöinen veli ja sun omat vanhemmat oli ikään kuin hänen sellaiset, niin kuin jopa kasvatti vanhemmista. Ikinä ei veli eikä äiti voi olla, mutta kyllä se niin oli. Meillä koko ajan armeijaa ja jos tulee lomilta sinne meille ja sitten lähtee lomilta. Hän koki, että sun vanhemmat pystyi tarjoamaan ikään kuin hänelle sellaisen niin kuin turvan, mitä hänellä ei ollut niin kuin itsellään. Ei omasta. Se turvaa tarvinnut. Alusta alkaa 17-vuotiaassa alkoi sanoa, heti kun hän saa mahdollisuuden, hän lähtee tästä paskamaasta. Se näin oli sanota aina. Heti. Silloin oli se haave. Kyllä se eli siinä koko ajan. Mutta ei löytänyt vielä oikeat reittiä. Mutta jenkkei ei ollut mitään niin nyrkkeilyä, ei minkään sen bodaus. Mutta sehän rakenteestakin huonot oli sloopi olkapäät kumminkin. Vaikka pitemmässä mut se näyttää, mutta kumminkin kehorakennuksessa on niin taitava laise. Tai hieno. Tarkka fysiikka. Osaatko analysoida, että mistä johtui tämä, että teillä klikkasi niin hyvin yksin Toni Halmeen kanssa? En mä tiedä, me oltiin sitten lähiössä niin paljon. Siellä ei niin paljon oltu siinä Suomen ruotsalaisten. Koulu oli nyt vähän mennytkin penkin alle, mutta muuta. Sitten se aina sen yrkkeily ja jotain. Mutta oliko siinä jotenkin silleen, että te olitte vähän niin kuin ikään kuin te kaksi vastaan muut, kaksi Suomen ruotsalaista, jotka oli joutunut varmaan kokenut lapsena kiusaamista, niin halusitte vähän niin kuin näyttää takaisin? Ensimmäisen kerran mä olin ravintolassa muuten, niin 18-vuotiaana. Join silloin ensimmäinen kerran, niin me alettiin pitää sitten, ei me jääty enää Kannelmäkeen. Sitten Toninkin oli ollut jo siellä Portsarilla, niin me mentiin niin kuin laajentaa sitä skaalaa, niin kuin sanottu. Mitä me siellä bubissa, sitten joka perjantai joku tulee siihen myrskyyn jälkeen ja sitä, ja itkuu, kun pitäisi niin kuin, sitä oli 18, sitten se lähti siitä. Halusi mennä isompiin paikkoihin ja nähdä enemmän. Sitten kyllä me kadulla otettiin aika paljon, monta kertaa mä muistin tavasta jälkeen pari niin nurkan taakse, me oltiin paljon nuorempia kumminkin. Sitten valittiin, että kumpi ottaa ja se oli niin kuin, ja ei siihen aikaan, että toinen tuli sivusta ja kaikki alkoi. Tiedätkö, siellä oli aika tasasta sellaista. Te olitte kuitenkin tällainen aika tehokas tiimi, mitä nyt luin tuolta Toni Halmeen ekasta elämänkertakirjasta, niin hän siellä kertoo värikkäitä tarinoita siitä, kun te painelitte 200 tuolla kaupungilla ja kaadoitte nakkikioskeja ja muuta kaikkea tällaista, niin mikä on tällainen kreisein juttu, mikä on jäänyt mieleen teidän näistä reissuista? Se oli jo lehdessä, katsoin etukannessa, kaksi miestä riehua ravintolassa. Me oltiin kabare-oskareissa. Ai niin, tämä oli se karatemiehet riehuilla. Kyllä. Niin me lähdettiin sinne Tampereelle. Kummatkin oltiin ovella siellä
pressas, niin me saatiin kummushotellista halvalla. Vaan tarkkas luvusta 80 niin sitten kun kuuntelee, kun ei ollut mitään järkeä siinä touhussa. Kyllä. Päästiin kabareoskareen sisään ja se alkoi se hälinä sitten siinä. Tämä Tapio Palmroot, Pertti Palmrootin lapsi, poika, nuori muistaakseni. Niin hän istui siellä ja Toni on sitten siinä mulle ja se on jutellut koko illan. Se oli komea karitonikat, aina vaaleja pitkä siellä kanssa. Niin se oli siinä sen naisen kanssa ja tämä huutaa, että no Mikko. Mikko, hoida pois karjoa, pyydä daami tänne istuun. Se koputtaa se maajoukkue koripallolle ja sitä. Ja Toni on näin. Sä oot koko illan halunnut tätä. Että aloitetaan sitten, se sanoi sille daamille. Oli hauska tutustua. Sitten se niin kuin näin. Se seisoi se jätkä siinä edessä, niin se aloitti. Vum! Se veti kyynärvarrella suoraan sitä. Sitten alkoi. Mä huomasin vaan, kun pari isompaa ja mulla oli vyösolki. Mä panin sillä aina. Pysy pois. Tuli se terve oilääkä Jussi Nyholm, Euroopan mestari kehorakennuksessa. Mä otin sitä henkselle, että mä sanon, tänään ei ole sun ilta. Päästiin sinne pöytään. Mä otin heti sitä jalastakin, se joutuu epävakaaseen tilanteeseen. Tiedät, Toni tuli takaisin, kaikki mikä oli suoraan naamaan. Tuosta hammas poikki. Lepäs siinä. Sitten meidät vietiin tuulikaappiin, sitten käytävä, toi löi mua. Portsarit piti näin, me ollaan siinä tuulikaapissa, odottaa kytti. Toni sanoi, no vittu, Toms, löi sitä, nyt mä löin sua. Suoraan buduja, 24H, tää oli joku, en mä vois lauata. Ne päästään meidän tulossiin, niin että ollaan niin kuin pari päivää. Se ottaa molemmat siihen vierekkäin. Katso. Kaikki olisi ollut ihan ok, mutta leitte kaupungin rikkaampaa paikkaa. Sitten tuli Rosis, mä olin just intis. Toni antoi mun koko intia aikana aina, kun se oli ovella, niin tiedätkö se raha. Niin mä tein sitten, kun se meni seuraavan vuonna. Oli aina joka, kun oli massi, tiedätkö, loma. No niin, sitten mennään sinne Rosikseen ja meillä alkaa vasta 5, mä olin saanut armeijassa lomaa, niin Toni sanoi, että hän biudaa. Käveltiin se koko Tammerin katu ja ne sillat yli. 5 mennään sinne, oli niin kuin näin. Se tuomari kysyi, että se aloittaa jo heti hyvin, se oli hyvä tuomari. Onko se baari edelleen, se on se hevosen kengän muotoinen. Kyllä mä en muista, kun se sanoi siitä, se Jussi Nyholm tuli siihen, se sanoi, että toi isompi mies potkas mua, niin Toni on. Sitten saa puhutella, niin sanoi, että hän ei varmaan erota. Se vähän näki itseään isomman. Et silloin kun mä löin häntä, niin se oli mun käsi, ei jalka. Toi ei hyvin mennyt. 40 000 korvauksia. Millaisia muistoja näistä Tonin kanssa vietetyistä pokeajoista ovelta, että oliko Toni reilu portsari? Oli se sitten. Mutta kyllä silloin oli ne omat sit loppuvaiheessa, kun se kävi sieltä Jenkeistä, sitten se kävi kesät, niin tekee vähän rahaa ja sitten taas palasi sinne takaisin. Mulla oli sellainen tapaus, mä olin siellä 7 vuotta tuolla Hokilla, tuossa vaakunassa, suosittu Tent Flori. Meillä oli johtajan ravintola päälle, eikö johtaja, ravintolan johtaja oli niin kaikki ne, niin oli yksi Riku ja mä sanoin, että mulla olisi ollut tuuraja nyt kesäksi. Se tuli sitten sinne ja se oli alaovella. Se oli varmaan toka ilta. Kato yhden jälkeen, siihen aikaan oli 2 asti. Se on postitalo siellä toisella puolella. Nyt tiedät, Tent Flori oli siellä. Silloin se oli suosittu, siellä oli katkaraapupöydät. Ja sitten esiintyi Karen Barnes esimerkiksi. Mutta kumminkin. Niin se tulee 10 yli se Rikku jostain juhlista. Ja sitten daamin kanssa. Se koko ajan. Sitten se laittaa sitä oven väliin, että sanoo, että hän on ravintolapäällä, yritän nyt ymmärtää. Se antaa se käyntikortin, niin Toni on siinä ja repii sen ja sanoo, että onhan niitä nähty. Ja sanoo, eikä lue kato sitä. Ei kato. Sitten sä ymmärrätte nyt tämä.
tilanteen. Se kävelee vaakunnan ovesta sisään ja nämä on pokkaa jo. Siinä aika oli ihan eri, ne pokkaa melkein. Niin tämä tulee olla vähän kunnolla. Niin. Sitten menee ylös ja apina saa lähteä. Yksi niistä tapauksista. No mites sitten, kun teillä punttikärpänen puras, niin millainen tämä tilanne oli silleen, että päätittekö te ihan vaan, että nyt aletaan ihan tosissaan podaamaan ja katsomaan? Mulla oli himassa ne puntit jo muuten otettu. Vaikka mulla oli niin vanha-aikaisia vielä noin, että kun noi opetukset oli, ettei punttia paljon, mutta kyllä mäkin tajusin. Sitten Toni alkoi siitä. Sitten kumminkin enemmän ja enemmän. Kyllä sitä enemmän purassa. Se ehti kumminkin, mä menin intit ja noin, mutta kyllä mä sielläkin kävin kanssa. Se treenasi koko ajan. Silloin se muuten kilpaili. Niin, Halmehan puhuu siis ilmeisesti aina tästä, että hän haluaa lähteä niin kuin Jenkkeihin ja Venice Beachille ja nähdä tämän Cold Gymin ja siellä niin kuin nostella Schwarzeneggerin jalanjäljissä rautoja. Niin oliko se niin, että hän lähti ekan kerran niin kuin yksin ja sä jäit tänne? Se oli lähti Ilkka Kinnusen kanssa, mikä vetää näitä Finnish, eikö World Grand Prix, näitä voimamieskisoja Joensuussa. Joensuusta kotoisin, niin Ilkka oli ollut vaihto-oppilana tuo, olisi Milwaukee, ja sitten Toni sanoi, että kun ne lähtee sen ajaa nykistä elein, siitä sai vielä rahaa, kun ajoi sen auto. Sai joku viikon, mä en muista paljon siinä vielä, että ne ehti olla 5 päivää siellä Milwaukeeissa vähän aikaa, eikö pari päivää, joo. Ja sitten meni elein, Ilkan kanssa lähti eka. Joo, sitten se jäi. Oli monta vuotta, oli siinkin kova. Mä muutin 89, silloin oli niinku jo vähän vuokrat, kun oli 1200. Silloin oli 2-bedroomia, toi alakerta, mutta kahdet vessat. Ja silloin 89, koko sen vuoden mä olin siellä. Niin kuinka pitkään Halme oli sitten ollut jo siellä, vuoden vai? Olisi ollut joku 3 vuotta varmaan, jo enemmänkin. Oliko sullakin sitä alun perin tarkoitus, että säkin meet sinne jäädäksesi vai vaan kääntymässä? Ei ollut ollenkaan tarkoitus lähteäkään. Ja, mutta sitten mä sain sen sattuvaa aikaa, että mä sain virkavapaat sieltä vaakunasta ja niin mä ajattelin, että mä testaan sen. Lähti Pian kanssa sinne. Ja hän asui silloin ton Niina Söderlingin kanssa. Oli Suomen mestari kehorakennuksessa kyllä. Kyllä, kyllä. Ja Halme siinä vaiheessa jo, oliko tässä WWF:ssä vai? Ei mitään ollut silloin. Ei ollut mitään. Silloin kun mä lähdin sieltä sitten pois, niin me oltiin oltu jo muutama kerran. Nähtiin esimerkiksi Toni Alamo, Preacher. Mä muistan ikuisesti sen nyt varsinkin, kun mä tiedän, että se on sitten Child Abuse ja noin. Ja se auttoi, että kyllä Toni niin näkee tuon painijuttuun siinä vähän alkuun. Se oli erikoisäijä kanssa. Silloin mä muistan, kun mä lähdin, niin katso, silloin oli se... Niin vielä tapasin, että Toni alkoi niinku treenaa sitä vapaa painia. Et se oli niinku ainoa tie. Mä oltiin sanoa vuoden treenattu, mutta mä asuin, tuli vähän erimielisyys, niin mä muutin pois vielä ne 2 muuta kuukautta sitten. Sitten kun meillä oli ne koirat, niin niistä. Ja sitten taloudessa oli yksi, mikä ei treenannut. Mun tyttöystävä ei tykännyt siitä, ja sitten kun se nainen treenasi. Piti elää niinku niiden sääntöjen mukaan, mutta mä en sanonut aina, että kaikki tekee ihan omaa, vaikka tekisi mitään, niin siitä tuli vähän meidän granaa, mutta ei me Tonin kanssa sellainen, pakko. Niin mitä, teikö sä sitten ovihommia kanssa siellä Losissa ollessa sen vuoden verran? En mä ovihommia ollut ollenkaan. Okay. Ennen. En mä tehnyt niitä vartijahommia. Mä tein sen loppuajan, kun mä lähdin pois siitä sitten. Niin 2 kuukautta niitä. Sitten mä olin... Toni oli Floridassa taas Cheap Trickin kanssa, kun silloin oli niitä rundeja aika paljon. Sitten mä pidin vähän leediä ja siinä kirjoittaa, kun se tuli jenkkeihin, että sitä ei työtä, kun on kiinnostanut. Mutta mulla oli muut hommat tosiasiassa vähän aikaa. Niin, mä en ehtinyt siihen. Mutta heti ekana mä menin niihin vartijahommiin, että kyllä mä olin niissäkin. Mitä vartija? Tarkoitaisi henkivartija vai siis joku tällaisen? No niissä kanssa. Mutta siis ihan työnä mä tein 10 dollaria tunti. Siis taloissa, missä on kondo 20 kerroksia, meitä on 3-4 siinä aulassa. Sä et pääse ylös, jos ei ole nimeä.
Sitten jos ei tarvitse soittaa, niin sä et soitakaan ehkä mitään. Sitten jos on jotain hajalla jossain, niin ehkä sun pitää mennä jo katsoa. Siin mulla tuli mulla ongelma. Mä en ollut niin paljon, olin mä Englannissakin ollut jo vähän, mutta noin. Niin mä en muista, tiedätkö niitä kaikkia osia, esimerkiksi autossa, jos on, tiedätkö, niin ethän sä voi. Ja sitten on Meksikaana, kun meitä halpaamassa tää duuna, kun se käy ymmärrä. Sitten on vaihtanut sen toisen, tiedätkö, se on paha, se oli paha mulle. Mutta kumminkin, niin niissä, Toni oli niin kuin sellainen chiefi. Kova se oli treena, se oli uskomaton kanssa, kyllä se, siinä tarvii haluja olla. Aina mikä laji vaan elämässä. Se oli kova treenaatio. Ei tuonne ilmatteeksi päästä. Te tiedätte, se nukkuu autossa väliä kanssa. Ei ne ole mitään satuja, kyllä mä uskon. Tai tiedän se. Mä tiedän, että siellä oli niin kuin silloinkin, niin olisi lähellä ollut. Monet kerrat. Et se on ihan eri, jos noi tuo bubissa puhuu, että se ei pystynyt siihen, ei pystynyt siihen. Yksi esimerkiksi siinä painissa. Sitä ei niin kuin tavallinen ihminen voi tajuta, että jos sä meet, kun ne kehäköydet on tähän asti, miettikää tähän asti, valehtelemat ne, ja sulla on, kun Toni oli tuolla Tokiossa, mulla on jossain se video, kun mä sain sen vielä, niin 78 000 katsojaa, niin sä meet tekee X:n, se hyppää, kun se paino 168, se kipee sinne ylimmälle, sitten se menee sinne tasapainoksi sinne. Sitten toinen makaa siellä. Jengi huutaa. Ja sun pitää osua oikein. Sä hyppäät ja sä vedät sen äksän siihen. Mutta sitten jos laskeudut, uskaltaisit sä olla siinä. Siellä on möykky, tulee näin. Niin tosta yli. Niin se ottaa tuon, että se kumottaa tuon kanveesiin. Mutta niitä sattuu niitä ohimisseja. Miettikää, kun näin ja hermonut. Kaikkea tulee, niin sillä katkes siinä ekalla viikolla, se ei voinut olla tota veksiitäkään. Vuokrarahat kaikki, sillä oli siitä kumminkin hoidettava, niin se menee ja varan paskaksi. Siinä alkoi se lääkkeiden väärinkäyttö. Siinä alkoi se. Se oli pakko hoitaa vaan. Mutta sitten harjoiteltiin se toinen puoli. Ei vielä mitään. 3 viikkoa myöhemmin se meni. Ja ura vaan menee. Se lähti sieltä pois, kättä päälle. Hulk Hoganin kanssa neuvottelut, Borgau tulemassa. Menee himaa. Jake on jotain nappikauppaa, kun sillä oli talohoitana yksi vanha bikeri. Uudelleen uskoa tullut ja oli vaan kehorakennuksesta kiinnostunut, mutta oli kumminkin jotain. Niin kytät painaa, kun samana päivänä, kun tulee kotiin, niin hyppää DEA ovesta sisään. Miettikää. Tämä on totta. Samana yönä, se on ollut kuukauden Tokios. Ne vois tietää sen, mutta kun se tuli sinne, pamahtaa ovesta sisään. No eihän siinä mitään ollut. Tulee sinne. Mutta aseet. Aina kun niin. Se oli nuoresta lähtien niiden kanssa. Sen kautta. Aina piti olla jotain tai leikkiä niiden kanssa. Niin silloin nostettiin ensimmäinen, kun se oli saanut 89. Se ei maksanut paljon se nätti aseen, just niin kuin musta pumppuhaulikko. Mä en niin muuten koske, mutta kumminkin, että se osti silloin, kun mä lähdin. Niin kaikki olisi ollut hyvin, jos se safety olisi ollut on. 10 asetta jokaisessa safety off. 10 vuotta. Tiedät, että valitse siitä asetta kohde. Sitten se lyötiin LA County Jailiin. Joutuu sinne Shark Tankiin. Siellä on niinku 300 on parhaimmillaan. Jos katsotte vaikka YouTubesta, niin 300 vankia. 250 on mustaa. Sitten on kourallinen. Aryan Brothers, sitten on Puerto Rico, kaikki. Pelottava paikka, mä voin sanoa. Kun sillä oli vielä se näin lyhyt, se orange suit, niin siinä oli natsimerkit. Ja 666 tossa.
kun joutuu tietysti sinne sisään. Ja puhuuko se nyt siis tästä ajasta, kun Toni sitten... Karkotettiin. Kyllä, eli... Joo, tämä on sitä ennen just. Kyllä, kyllä. Ja oliko San Pedrossa ilmeisesti taas olla jotenkin, muistan lukeneeni, että... Mutta niin siis tuossa... Mutta silloin, kun se pidätettiin, niin silloin niin, se meni... Niin se eka joo, se county jail aika, kyllä. Joo, ja siitä, sitten ja siitä siirrettiin. Joo. Mutta silti kyllä se on... Siitä saa, niin yksi kundi, siinä Arjan Brothers, Ludwig Borga. Häh? Mutta suojelurahaa maksuttaa heti kumminkin. Tiedät, saman tien aletaan maksaa sitä. Niin ne kysyy sitten 3 kuukauden kuluttua, että niin et haluatko kokeilla onnees? Että otat kakun, että siitä yli 10 vuodesta lähdetään heti alkuun. Tai saatetaanko me sut koneeseen? Käsiraunoissa vei. Mielellään koti. Kiitos. Ja aiemmin puhuit tuosta Ludwig Borgasta, eli siis tämä siinäkin, vaikka ikään kuin kaikki on sovittu ja se on niin kuin showpaini, niin siltikin siinä on aika tarkkaa, että jos tuleekin sovitusti huonosti alas, ympärtää. Niin... Kato, sitä pitää ihmetellä. Tiedätkö, sitä kysyä pitää aika hurja pää olla. Ei ketään tavallinen kahteen, vaikka olisi harjoitellut. Kyllä. En mä tiedä, miten nämä nykyään nämä suomalaisetkin tekee, mutta kyllä kun mä oon katsonut, niin kyllä se on niin kuin joku lastentarhan hyppy siitä, siitä mitä. Kun mä oon nähnyt sen kumminkin, mä olin silloin alussa. Hän ennen kuin mä lähdin, niin se Toni Alamo, niin se vei, mä näin itsekin kanssa, mä olin niin kätteen, että ollut ton Hulk Hogan. Tää oli silloin ihan niitä, kun mä lähdin kerran. Mä muistan vaan se ikuisesti. Hänellä oli näin iso se pää. Tiedätkö vaan jotenkin. Sama kuin Gene Simmonsin, niin se oli niin kuin, mä ihmettin, mitä se bodyguardi. Se kiit lähetti, mutta se sanoi, remember, his fortune, maybe 250 million. Behave. Kyllä. Toni hoiti mulle ne kaikki duunit heti ekaksi tieltä. Se ei olisi saanut noitakaan. Oli se kokemus. Mulle, en mä olisi uskonut, niin me lähdetään heti sinne Cheap Trickin kanssa. Mä oon Gary Busey seisoo vieressä. Silloin se oli jo tanssitytä kanssa. On näki ihan uskomattomia. Et Toni oli yksi hoitanut ne hommat kyllä. Siinä oli Krisun muistelmia ja niitä jatketaan vielä tuossa tuonempana, mutta otetaan tähän väliin lisää tätä meidän kahden keskistä lässytystä, eli tätä Toni Halmeen elämän kronologiaa. Hänhän tosiaan siis muutti Los Angelesiin Kaliforniaan. Ja henkivartijan hommissa hän tapasi myös tällaisen tyypin kuin Toni Novakin, joka esitteli Tonille sitten niin kuin showpainin. Ja Halme ei omien sanoinsa mukaan oikeastaan tiennyt tästä jalosta urheilulajista mitään aikaisemmin. Ja sitten Toni Novak ensimmäistä kertaa vei hänet katsomaan showpainia. Ja Halme jo siinä kuulemma mietti, että olisiko toi sellainen, mitä kannattaisi kokeilla. Halmehan lähti siitä sitten niin kuin aina Uuteen-Seelantiin ja siellä sitten tapasi niin kuin Japanin painiliiton hefejä, pomoja. Ja Halmehan oli seurat 4 vuotta niin kuin Japanissa, mitä hän... Niin kuin muistelin aina jälkeenpäin, jos häntä niin kuin periaatteessa sanottiin, että tuli Suomessa vaikka tunnetuksi tätä gladiaattorin kautta, että hän oli tehnyt uraa siellä niin kuin Japanissa 4 vuotta ja ollut siellä. Niin kuin, se oli suosittu myös Japanissa ja Japani tiedät kyllä, että on niin kuin sillä tavalla iso maa väkiluvulta ja paljon rahaa ja etenkin siihen aikaan oli iso talousmahti ja edelleenkin totta kai. Ja jossain tämän Japanin kiertueen aikana myös Toni Halme herätti täällä Suomessakin kiinnostusta, vaikka hän ei Suomessa vielä siis ollut mitenkään niin kuin koko kansan tuntema, mutta herätti kuitenkin täältä sellaisten kavereiden huomioon kuin Selinin ja Harliinin. Ja sitä kautta häntä pyydettiin sitten tähän Suomen gladiaattoreihin viikingiksi. Hän oli 2 ensimmäistä kautta gladiaattoreissa, 3:lle ei lähtenyt mukaan, koska painiliitto WWF eli nykyinen WWE eli siis suurin tällainen showpaini toimija maailmassa, alkoi hänestä kiinnostumaan myöskin. WWF, nykyinen WWE, niin et muistetaan, että hän on tämä Ludwig Borgan hahmo, eli hänestä rakennettiin tämä, niinku, että Halme ikään kuin näytteli tällaista Ludwig Borgan hahmoa, ja tähän Borgan oli rakennettu, että oli tämmöinen skandinaaveista tullut mies, joka tuli kostamaan jenkeille, koska hän rakastaa luontoa, ja jenkit on tuhonneet luonnon, ja hän tulee nyt kostamaan, tai jotenkin, että... Ja mun mielestä mä muistan lukea, että hän oli niin kuin siellä jotenkin fanien niin kuin silmistä erityisen niin kuin vihattu hahmo. Ja sitten tämän painiuran aikana, koska se on ilmeisen rankkaa ollut, niin kuin Halme tuossa kirjassaankin kertoo,
Niin hänelle sitten kehittyi jonkinnäköinen riippuvuus kaiken näköisistä pillereistä ja dropeista ja muista ihan vaan sen takia, että jaksaisi illasta iltaa vetää siellä painineliön sisällä tehdä näitä asioita. Ja sehän on kuitenkin, vaikka se nyt onkin tällaista näyteltyä showta, niin kyllä siinä sattuu ja tapahtuu silti. Nehän on uskomattomia stuntteja kuitenkin, mitä ne painijat siellä kehässä tekee. Ja Halmehan itse muistelee sitten, jos tästä mennään, että miten tämä painiura päättyi näin ja noin, ja sitten siirtyi nyrkkeilyn pariin, että kun hänellä oli selkä paskana ja hän sitten kävi jossain tuolla Las Vegasissa Nevada autiomaassa Caesar Palaceissa kattamassa, kun siellä otti nyrkkeilijät matsia toisistaan, hän siitä sitten innostui, oli kännissä ilmeisesti uhonnut, että hän hakkaa noin kaverit vaikka 30 sekuntia, koska vaan, ja mitä hän itse tämän muistelee, on muistuttunut haastattelussa, taisi olla kirjassakin, että siellä hänen taustallaan joku takana istui joku manageri, joka oli kuunnellut tarpeeksi Halmeen kännissä länkytystä, ja sitten niin kuin Halme sanoi, että vetänyt sitten povarista paperin, että jos olet noin kovää, niin tuu ottaa viikon päästä, hänellä on matchi tuolla, niin ja Halme oli sitten, että no, että hän allekirjoittaa tämän, ja omien sanojen mukavasti seuraavana päivänä sitten vessassa Darra peillä katsonut, että mikäs paperi täällä, että se takapuoli pyyhki vai mikä tämä asia oli, se sopimuspaperi, minkä oli edellisenä iltana sitten kännissä uhotessa allekirjoittanut. En tiedä, mikä tässä on totuus, mutta ainakin tulee hyvät mielikuvat joka tapauksessa. Kyllä, mutta tämä johti tosiaan siihen, että 95 Toni Halme, entinen showpainija, otti ensimmäisen nyrkkeilymatsinsa Las Vegasissa ja Halme voitti sen tyrmäyksellä ensimmäisessä erässä. Otetaanko tähän väliin seuraava haastattelupätkä. Kuunnellaan suomalaista katupoikaa, jota ollaan aikaisemminkin tässä ohjelmassa haastateltu. Rööperin katupoika, lestinheittäjä ja myöskin nyrkkeilypromoottori eli Tom Sjöberi. Milloin tapasit Toni Halmen ensimmäisen kerran? No katso, mä en muista tarkkaan, koska mä tapasin hänen, mutta sen mun nuoruuden kaveri Stigge Markusas oli mun frendi ja se oli poika nimeltä Krisse. Ja Krisse ja Toni oli ihan sieltä nappulassa aika, mä muistan, kun ne juokseli täällä kova ääni, se huuteli kaiken maailman ihmiselle. Ja vähän gangsterinappulata oli. No en mä tiesi, kuka ne oli, mutta en mä tuntenut, kun ikäero oli niin paljon. Mutta sitten kun me tuli 70-luvun lopulla, haettiin sieltä Singaporesta näitä VHS-kasetteja, tehtiin ne siellä. Meillä on leffat, kun tuli, meillä on ennen Bondin täällä hyllyllä, ennen kuin ne tuli Rexin ensi-ilta, kun me kopioitiin ne siellä. Niin kundit alkoi käymään sitten täällä näin 12, 13, 14-vuotiaana. Silloin mä opin niin tuntea sitten nämä pojat. Ja 79, mulla oli ensimmäinen Suomessa VHS-videokamera, värillinen. Se oli ensimmäinen Suomessa, mulla oli. Ja kundit oli kuullut, että mulla on sellainen, ja presidenttihotellissa ne olisi nyt vahtimestarinen vai jotain ovimikkoja, ne oli siellä. Ja ne tuli kysyä, että niin siellä on nyrkkilössä, siellä oli alhaalla, että se kuva, kun me otetaan matsiin. No mä sanoin, että voimme tulla, ja mä menin sitten sinne ja kuvasin, kun Toni ja Krisse siellä läppäsi toisia turpaa. Sitten ne lähti jenkkään, ja niin oli tullut joku skabas, ja Krisse tuli pois, ja Toni jäi sinne niin, ja sitten soitti 91, mä olin just mennyt sen eestiläisen Kimman kanssa naimisiin, että tuu tsiikkaa tuonne Korpilampeen, että hänellä on vapaapainin matsi siellä Viikinkin, että hän mätkii turpaa jotain jätkää sinne, että tulee tuhansia ihmisiä. No mä sanon muijalle, just menty naimisiin, mä mennään katsomaan sitä Toni, että mä tunnen sen nuoressa, kun se on nuori poika. No mä mentiin sinne Korpilampeen, siellä oli 100 ihmistä. Sitten se tuli kolmosen pikkutytön kanssa, kolmoset, ne tytöt ja samannäköisiä kaikki, ja ne talutti sen kehää, sitten se oli sellainen viikinkihattu päässä ja sarvet siinä ja käveli sinne. Sitten se jenkki, kun oli vastas, se oli sellainen sun kokoinen kaveri, että se heitti sitä, sitten siellä yhdellä käden jengi puhuvassa naurusille. Ja sitten se lähti taas jenkkeen ja mä unohdin vähän sitä Tonia. Meillä oli se Kickstall ja tehtiin Filmitin kanssa niitä iltoja silloin 90-luvulla. Aika monta tehtiinkin. Sitten mä olin Kanerva Oskun kanssa Floridassa ja mä sanoin, että saatana, kun meillä on aina puuttunut vain ne raskassarjan jätkät. Mä sanoin, että Kurtsi oli siinä sellainen
Toni on alkanut nyrkkeelle. Mä sanoin, että älä. Joo, että se on ottanut pari matsia tuolla Vegasissa, että yksi voitti ja toinen se hävisi. Että se varmaan voisi tulla Kingstalle. No siitä se lähti, että me soitettiin Tonille. Ja sitten Toni sanoi, että hän voisi ottaa Jukka Järvisen kanssa matsi. Että kun hän on vetänyt sitä turpaa jo sillä Hangon regatalla, että ukko lensi 15 metriä, hattu 5 metriä, se sanoi. Mutta joka tapauksessa me ruvettiin kehittämään sitten Jari Gradusin kanssa, että otetaan tehdään matsia. Kaikki sanoi, että ei kannata, kun eihän se Toni on nyrkkeellä, Jukka on Suomen mestari, se on kova kundi, että siitä ei tule mitään. Kaikki toimittajat, kaikki Hesarikin soitti mulle, sanoi, että ne tuu koko paikka, se pusa. Mä sanoin, että älä tuukaan sitten, kun ei muutenkaan kirjoittanut siihen aikaan paljon mitään. No, pantiin sitten, meillä oli sellainen kuin Hokkasen Kari, helvetin fiksu kundi, hoiti meidän mainosjutut. Se sai tällaisen julisten Halmesta ja Järvisen leffateatteri, kaikki koko kesän pyörin. Stillkuva siihen aikaan oli, se tuli leffa, nuoriso näki sen, katsoi sitten aina, ennen kuin leffa alkoi, niin se tuli Toni ja Halme, syksyllä kova matsi. Ensin kun lippu myytiin, niin 1500 lippua meni ensimmäisen päivän. Pusa tulee tuohon oven taakse, että saisiko vapaalippua. Mä sanoin, että ette saa, enkä antanut niille Hesarille vapaalippua. Sinne tuli 10 000 ja 3 000 oli sinne 5 penniä saakka maskuliri jono, kun ei päässyt sisään. Että 10 000 plus 3 000, jos ne olisi mahtunut sisään, olisi ollut 13 000, mutta 10 000 lippua. Brakkarit pani poikki, kun sanoi, että ei enää yhtään sisään. Niin Toni Halmehan taisi tuossa elämäkerrassa sanoa, että kun hän oli ollut tässä vapaapainessa ja sitten sen jälkeen, kun hän oli mennyt nyrkkeelle pari matsia, sen jälkeen mitä niin kun katseita hän oli saanut nyrkkeilystä, niin hän jotenkin antoi ymmärtää, että oli vaikea lähteä enää takaisin niin kun laittaa speedot jalkaa mennä pelleille. Eli... Ei, kun ei se pystynyt, kato, sillä meni selkä. Niin. Ei se olisi pystynyt enää se vapaapaine loppu sen, kun sen selkä ei enää kestänyt. No mitä silloin, kun otit ensimmäistä kertaa Toniin yhteyttä, että olisiko valmis ottamaan matsia täällä Suomessa Kingstalle, niin mitä Toni otti sen ehdotuksen? Otti hyvin sen takia, että Jarihan oli kuullut siihen samaan jengiin, samaan ikäluokkaan. Se Chris Markus ja Jari Grönus oli pyöränä nuorena niiden kanssa. Se oli niin kuin, Jari tulisi hyvin se Toni. Niin, eli Jari oli myös vähän niin kuin sisäänheittäjänä siinä. No kyllä, tavallaan joo. Kyllä. Enemmän Jari oli sen kanssa yhteys kuin minä. Mä pistin vähän, kun mä en oikein sit tunnistu, se oli vähän sellainen, se oli muuttunut niin paljon, että ylimielinen, että mä huomasin, että hänen elämässä on vaan Toni Halme. Mutta Toni kehittyi kyllä, se otti se Aaron Barclayn kanssa helvetin hyvä matsi, ja kaikki sanoi, että ei se pärjää sille, että 12 erää Toni ei silloin kuntokaan. Jumalauta. Toni voitti, kato pistellä ihan rehellisesti ja kesti 12 erää, se oli sen paras matsi. Mikä näistä on kaikkein legendaarisin matsi näistä useista illoista, missä Toni sulle otteli? Oliko no, se oli. Ensimmäinen Järvinen kohta? Joo, no se on ilman muuta se. Se loppui aika nopeasti, hän diskatti sitä. Kolmas edäs, joo. No ihan oikea, kato Tonihan. Ensiksi ei ollut kunnossa ja sitten sille ei ollut minkäänlaista nyrkkeilytekniikassa. Hän rupesi puskea päällä. Se oli pakko keskeyttää. Mutta se meni takaisin. Se lähti ja se ei puhunut meille mitään, se häipyi vaan. Ja mä ajattelin, että sinne meni. No sitten meni niin kuin, se talvi meni sitten. Ja keväällä se soitti jossain, se soitti mulle itse asiassa. Seba, homma se apina kehään. Uusinta ottelu syksyllä. Mä sanoin, no kyllä, miksi sitten soitettiin. Tietysti Jukkalla, Jukka sanoi, totta kai, ettei siinä mitään. Ja se oli joku japanilainen valmentaja, kun oli mukana, kun siihen aikaan, kun se oli se vapaapaini. Niin sehän oli Japanissa paljon, se oli aika suosittu. Ja ne oli istunut tunnin joka päivä ja suggestoinut. Ensimmäinen erä ja tyrmäys, ensimmäinen erä ja tyrmäys, suggestoi tietysti sen koko talven, sen koko kevään. Ja kun jätkä tuli tänne, se käveli tuonne, meillä oli veikkaus siihen aikaan. Ikävä kyllä se loppui sen matsin jälkeen, mutta silloin meillä oli vielä nyrkkeellä se veikkaus. Saatiin pienet fyfet siitä. Niin Toni meni tuonne veikkaustoimistaan, jolloin 50 000 markkaa itsensä päälle, tyrmäys ensimmäisen erän. And he did it. Jukkainen ei olisi hävinnyt koskaan Tonille, sen verran parempi nyrkkeli se Jukka. Mutta kun se ihan tarjosi, sehän teki näin. Toni katteli ja sitten se veti kuule alakoukun suoraan Jukan leukaan ja sitten se pääsi paukuttaa lisää niitä. Kuinka monta ottelua Toni otti Kingstallilla? No mä en muista 10 kyllä.
mä en muista kaikki, mutta siinä kävi sitten sillä tavalla, että Toni, se erkantui meiltä. Ja sitten se meni sinne Tanskaan, se luuli, että se pääsee Tysonin esiottelu. Tysonin ottelu oli, ja Tysonin ottelun jälkeen oli Tonin matsi, iso mustaa miestä vastaan. Se musta mies leipoi sitä niin turpaa, että se istui lentokoneessa pullo tässä rantalla, niin kertoi, että veri valui koko ajan suoraan mehiläisen leikkauksen. Ja sen jälkeen Tonin ura kyllä oli ikävä kyllä. Luultavasti sitten se ei olisi enää pystynyt nyrkkänä. Kuinka helppo oli Tonin kanssa esimerkiksi neuvotella? Ei tällaisista? Ollut helppo ollenkaan. Se on tosi vaikea. Ja millä tavalla? No raha. Sehän on, koska hän luulee, että se on niin helvetin arvokas, se on hänestä kiinni koko homma. Ja niin kuin se kyllä ikävä kyllä oli, ne suuret joukot tuli Toniin katsomaan. Mitä sä niin kuin luulet, että mikä siinä Tonissa kiehto nimenomaan kaikkia näitä ihmismassoja? Oliko se just se huulen heittäjä? No se osasi, sen osasi heti alusta saakka. Mä muistan, kun se nuori ennen Jukan enkä matsi, niin Meillä oli se sali tuossa Uudenmakalla, iso hieno sali olikin, ja unit oli valmiita. Sitten tuli joku radiopimu, nuori pimu sitten siihen, ja kysyi, että onko Toni täällä, että saanko sen haastatella? Joo, no kyllä se tulee kohta tänne kahville, meillä oli se kahvihuone siinä. Ja Toni tuli sitten siihen, niin se oli jo silloin, kato, kadut ei riittänyt, kun perkissä oli niin leveä saatana, että se istatti alle siihen, ja sitten se Kimmo rupesi kysyä sitten siinä, sitten se kysyi, mitä sä pidät Jukka Järvistä? Aina se mikrofoni tämmöisen. Otti sen, pani sen tuohon hirveä pieru ja antoi sen takaisin. Tossa on mitä mä ajattelin Järvistä. Himmo oli ihan punainen. Se muuttui niin sellaiseksi härskiksi, mutta kuitenkin ne alkoi syömään sen käsistä. Mä muistan vielä, kun meillä oli ilta Joensuussa. Niin me pantiin pieni ilmoitus sinne, soitettiin sinne, oliko se Sokos Hotelli vai mikä se on, Halme tulee sinne jakaa nimmäri. Jumalauta, siellä oli 2 kilometrin jono, kun pikkunappulat saakka ja vanhat mummut, kaikki halusivat sen saakelin nimmäri. Että siitä tuli sellainen imu sen Tonissa, että kaikki oli se Jumala armahtaa, minä en kato, ja kaikki tuli kirjat, kun meni hyvin, ja siitä tuli stara. Mennään tuohon kirjaan kohta, mutta mietin tuosta Halmeesta, kun hän oli tämmöinen niin kuin suunpieksiä, niin oliko se niin, että osa halusi tulla maksaa biletin, että näkee, että Halme niin kuin pitää sanansa ja hakkaa sen toisen, ja osa tuli katsoa, että hän saisi nimenomaan turpaa. No totta kai, kato, silloin kun se tuli takaisin se eka häviön jälkeen, niin kaikkihan puhuasi koko salissa ja läskimeen helvettiin. Ja sitten se Toni Halme oli sanonut vielä Kärkkäisille, että kenellä ne huutaa läski, niin Kärkkäinen sanoi, että eihän näe kuin yhtä läskiä tässä Toni istusi. Niin se meni keskellä kehää ja huusi, suusi kaiken, kädet ylhäällä katsoi. Että kyllä silloin niin kuin sellainen kantti, ajattelin, kun 9000 ihmistä, 10 000 ihmistä huustaa, me takaisin sinne jenkkiin, niin tämä meni keskellä kehää ja huutaa, haistakaa kaikki. Ja tyrmässä sitten järvissä. Ja se osasi kyllä, että niin kuin lehdistötilaisuudet ja kaikki tollas, niin se oli Toni vaan kukaan, vaikka siellä oli ketään muuta nyrkkeltä, niin niitä kysytty mitään, Toni oli koko laatikossa siinä. Silloin se oli verbaalinen, ulosanti oli hyvä. Ja mutta se oli Kingstallillekin niin kuin kullanarvoinen nyrkkeilijä. No joo, taloudessa oli huono meillä. Meillä meni kaikki rahat silloin. Niin, että hän vaati niin kovaa palkkaa, että vaikka rahaa tuli, niin sitä myös meni. Se oli hyvä, se Kimmon matsin ennen, niin se istui siellä pukuhuoneessa. Mä olin siinä, sitten tuli sellainen pieni äijä hattu päällä silmälasit ja laukku kädessä. Sitten se toi Toni Halmeen sellaisen pieni kupin ja sanoi, että oh, sitten se lirauttaa siihen. Niin Halme otti sen kupin ja katseli sitä äijä ja sanoi, jos mä lirautan tänne, niin sitten mä juotan sen sulle. Jätkä otti laukun ja lähti ulos. Ei mitään kuppia lirauttanut ollenkaan. Tämä liittyy sitten ilmeisesti doping-testeihin. Että joo. Okei. No mitä sitten toinen legendaarinen ottelupari, eli Halme Kihlström? Mitä muistikuvia? No muistikuvia on se, että kyllä mä sanon, että verrattuna niin kuin Järvinen ja Kiessä, mä ei ollut yhtä hyvä nyrkkeellä kuin Järvinen. Vaikka moni sanoi toisinpäin, mutta mä oon eri mieltä. Nimittäin se Halle Kiessä mekan matsi, niin se keskeytettiin ihan turhaan. Se oli, en mä tiedä, se Lehtosaari silloin oli ilmeisesti jotain Halmetta vastaan. Ja se keskeytti sen liian aikaisin. Halmekin teki näin vielä. Se oli nyt siellä nurkassa, Kiessä vähän leipoi sitä, mutta ei se, niin kuin se näytti vain näin, että ei tuntunut missään.
niin tämä menee ja keskeyttää. Silloin tuli sellainen kalvi, siinä lensi perkele tuolit sinne kehään ja kaiken maailman tavarakulla, niin ne joutui lähteä sieltä kehästä karkuun, kun jengi suuttui saat. No uusinta ottelu sitten, niin sehän tyrmäsi Keeströmiä. Niin tämä Esa Lehtosaari, kehätuomari, oli myös näissä, ainakin siinä ekassa Järvisen kohtaamissa, missä hän diskasi Halmeen. Mutta silloin se teki kyllä oikein. Siinä se teki oikein, mutta tässä Keeströmiä ottelussa, niin se oli noin. Mutta siitä ekassa matsissa jo niin tuli sellainen, että ei toiminut se niiden väliin. Sen takia, kun Halme suuttui siitä, että kun keskitty silloinkin pelleili sen, kun se oli keskittynyt, niin Halme vielä pelleili, että mitä vittu se meni tekemään, saatana. Huusi sille jotain ikäviä juttuja, en mä muista enää ne sanat, mutta nehän oli jotain rumia, niin Lehtosaari otti nokkiin kato, ja sen jälkeen se ei pitänyt Halmesta enää. Niin, tuli mieleen tästä Krister Markkusasta. Oliko näin jossain kohtaa, että siis tämä Simeon Kärkkäinen, eli Simo Kärkkäinen, joka oli kanssa tässä sun Kingstallin alussa, niin hän perusti jossain kohtaa omaan tämmöisen Star-tallin, niin liittyykö Toni Halme, yritettiinkö hän tekin saada tämän Star-stalliin? Se olikin yhden, ne teki yhden illan. Joo. Ja Halme tuli nopeasti takaisin, en tiedä mikä syy siinä. Joo, eli Halme otteli yhden ottelun tässä Star-stalliin. Ja siinä oli myös mun mielestä ainakin just Krister Markkusas ja Kai Kaurmäki. Joo, no sun pitää kysyä Krisulta sitten, ja mä en tiedä siitä mitään muuta kuin, Halme katso, se pyysi aina niin paljon rahaa, meillä oli riitaa siitä, ja sitten se oli aika ylimielinen ja haistatteli ja kaikki maailman ikään soitteli. Meillähän meni se, riitahan tuli sitten lopullinen mun ja Halmeen välillä, tämä Hartwallin ilta, sehän on tuossa julistessa vielä. 2002. Joo, se ei uskaltanut sitten ottaa sitä vastustajaa vastaan, ja sitten se soitti mulle, että revi se sopimus, meillä oli sopimus jo paperilla. Mä sanoin, että en mä revi mitään sopimusta. No hän tulee tänne liikkeeseen, että sä repit sen, syöt sen sopimuksen. Hän tuli tänne, mutta se lähti yhtä nopeasti postasta ovesta. Kaato vielä perkeä telin, että niin nopeasti lähti. Enkä mä repinyt sitä sopimusta. Sain ottelun kielon sitten. Oliko se 6 kuukauden tai jotain tällaista. No sen jälkeen mulla ei mitään oikein sen kanssa tekemään. Sehän haukkui mua joka puolella tuolla ja lähetti vittumasi viestejä ja huuteli siellä julkisissa paikoissa, kun kaikki törkyä minusta. Että mä tein rikosilmoituksen, se on tuossa jossain seinässä. No sitten sen asianajan soitti mulle, että kun se pääsi sitten sinne eduskuntaan, niin alkoi pelkää, että se saa ikäviä juttuja siitä Rosiksista, niin se soitti sen, mikäs Kampela. Soitti mulle, sillä oli toimisto tuossa. Heikki Lampela. Lampela, joo niin se oli. Että hän halusi sen maksaa mulle 5 000, niin sitten kipuraa sitä vittuulusta. Mutta tämä oli ennen tätä eduskunta-aikaa, joten... Ei, kun se oli jälkeen. Niin, tarkoitan siis tämä teidän riita ja sitten tämä... Se oli siinä kynnyksellä. Se oli kyllä jollain tavalla mukaan. Kato, mähän auton sitä vähän niistä keräämään. Sen me ajettiin mun autolla Jakomäessä joka paikassa, kun kävi sisään, että hän lähtee... Se oli ennen tätä riitaa, että hän lähtee eduskuntaan. Sehän teki työtä ja me oltiin monessa paikassa. Jengi huusi, kun se tuli siitä, että mitä sä siellä teet, hölmöäkö. 10 minuuttia, kun se puhui, niin kaikki huusi, me äänestetään sua. Että Tonihan teki itse sellaisen joka paikassa semmoinen. Ja Krissa ja Markkos Sveisin kanssa, että se sai jengiä. Viedakko rumpu oli se, kun nosti täällä kaupungissa Toni Hallu. Kaikki alkoi puhua, että Jumala on tähän. Se oli sellainen protestiäänti tätä hölmöyttä vastaan. Sen mä kysyn vielä noista ihan vikoista nyrkkeilyjutuista, että kun Toni Halmeen niin kuin päihteiden käytöstä puhutaan paljon tai on puhuttu ja sitten on spekuloitu paljon ja muuta ja hän on siitä myös jokseenkin avoimesti omissa kirjoissaan kirjoitellut, niin näkyykö se sitten jo näissä viimeisten iltojen aikana, että Halmeella on vähän niin kuin lipsumassa se ote? No, silloin oli ilmeisesti ollut se ongelma jo siellä Jenkessä. Mutta ei se sillä tavalla sitä ottanut, että sitä olisi huomannut. Et se olisi huomannut mitään. Se osasi kyllä peittää se aika hyvin. Kyllähän me kaikki tiedettiin, että jotain krääsää se käyttää, mutta kyllä se ei sillä tavalla ottanut sitä krääsää, että se meni ihan sekaisin päästä. Se oli sekaisin edestä eri tavalla. Niin, mutta se oli kuitenkin tällainen niinku salaisuus, mistä kaikki tiesi. Suuri piirtein. No miten, jos miettii tätä nyrkkeilyaikaa, niin miten sä summaisit Toni Halmen nyrkkeilijänä niin? Se voi yllätys, se parani helvetti. Hesarikin rupesi kehumaan. Se parani kyllä nyrkkeilijänä. Se oli sen verran kuitenkin siihen, että hän näyttää, että hän treenasi sen verran. Ja
ja oli tuolla meidän salissakin sparrasmatseja paljon tällaisia, niin kuin se halusi itsekin, ja ei se nyt niin helvetin huono ollutkaan, mutta se oli nyt kuitenkin iso mies, ja riskihän se oli, katso, että kun se osui, niin silloin lähti jätkä, mutta kun se oli vähän hidas, niin silloin pääsi kimpun vetää, katso, nopea kuin liitti. Että kyllä se parani, mutta ei se mitään huippuluokkaa olisi esimerkiksi maailmanmestari. Se alkoi puhua jo maailmanmestarisotteluista tuolla lännen puolella. Soita Don Kingille, se sanoi mulle, että otetaan siellä. Mä en muista, kuka se oli, joku sieltä hetkinen kova naama, niin mehän unohdettiin heti se, ei me mitään soitettu. Mutta kun edelleen huomaa, että tuolla foorumeilla ja muualla kiistellään siitä, että oliko Halme nyt ylipäätään nyrkkeilijä, niin kutsuisitko Halmetta nyrkkeilijäksi? No kyllä, mä sanoin, että siellä on paljon muita huonompia nyrkkeilijöitä kuin nyrkkeilijä tänä päivänäkin kuin Halme. Että kyllä se kehittyy siinä ihan suht kohteen hyväksi. Siinä kuultiin Tom Schöberin muisteloita, ja nyt heti tähän perään pakko kysyä herra Mansiini. Tiedän, että et ollut yhtäkään Halmeen ottelua katsomassa, nyrkkeilyottelua en ollut minäkään valitettavasti, mutta tiedän myöskin, että olet katsonut suurimman osan näistä matseista varmasti jossain vaiheessa YouTubesta tai jostain muualta, mistä ikinä niitä on löytynytkään videotallenteita, niin mikä on legendaarisin Toni Halmeen näistä nyrkkeilyotteluista? Suurin osa, tuossa on kyllä vähän ehkä ilmaa, mutta tai neonväristä värikynää, mutta kyllä mä väitän, että se on se ensimmäinen Toni Halmeen ja Jukka Järvisen, eli siis Toni Viiki Halme kohtaa Käpylän pyövelin, eli Jukka Järvisen, niin se kohtaaminen, missä niinku puski aika selkeästi ilmi, että Halme oli enemmän tämmöinen kattotappelija, niin kuin hän itsekin oli sanonut, ja sehän sitten päättyi, olisiko ollut toisessa erässä sitten kolmannessa erässä diskaukseen hän puski Järviseltä silmäkulmat verille, mutta joo, se on varmaan senkin takia, että siinä on semmoinen pidempi pätkä YouTubessa edelleen datalla nähtävissä. Mutta kaikkiaan toi on kyllä jännä, että Halme aika tyhjiltä kuitenkin lähti tuohon ammattilaisnyrkkeilyyn, ja vaikka Halmeelle aina niin kuin ehkä jollain tavalla naureskellaan sitten niin kuin jälkeenpäinkin, että joo, että se nyt oli vähän sellaista, niin kyllä siellä on ihan kovinkin tyrmäysvoittoja. Nimenomaan hän ei ollut nopea eikä ehkä teknisesti niin lahjakas, mutta sitten kun sitä voimaa löytyi niin paljon, niin siihen ei oikeasti tarvittu kuin yksi isku, joka osuu kunnolla perille, niin siinä oli isompikin kaveri sitten kanveissa. Se on myöskin jännä, että ainahan tietysti muistetaan nämä Halmeen nämä tällaiset kaikista tietysti kuuluisimmat ja puhutuimmat ottelut, niin kuin nämä kaksi Jukka Järvistä vastaan käytyä kovaa kisaa ja myöskin nämä Mika Killer Kielströmiä vastaan käydyt taistot, ja ehkä myöskin sitten tämä Jaassin Kimbua vastaan vuonna 2000 otettu ottelu NBA Heavyweight-tittelistä, mutta monelle tulee yllätyksenä se, että hänhän siis otti yhteensä jopa 19 virallista nyrkkeilyottelua, joista hän sitten voitti 13 ja 6 sitten hävisi. Ja Halmeen urahan sitten loppui niin kuin tuohon pitkälti siihen kohtaan, että hän alkoi panostaa eduskuntavaaleihin. Ei mennä asioissa edelleen, mutta sen verran kuitenkin, että ja totta kai varmaan sitten myös ikäkin tuli sitten jossain kohtaa vastaan ja ehkä elämäntavatkin, koska ei Halme, vaikka varmaan se oli kurinalaista treenaamista, aina kun, niin kuin miten hän itsekin kertoi jossain, että aina kun kirjoitti sen uuden niin kuin ottelusopimuksen alle, niin sitten ikään kuin alkoi se uusi elämä. Eli sitten alettiin, niin kuin se on se destination, se päämäärä, mitä kohtaa sä elät sitä varten. Mutta varmasti siihenkin on sitten sisältänyt niin kuin paljon just näitä kipulääkkeitä, steroideja ja muita, mitkä sitten niin kuin on johtanut sitten aikaa myöten muihinkin juttuihin. Mutta tässä on myös avio-onnea välissä. Eli 31. lokakuuta 1998 Toni Halme meni naimisiin Las Vegasissa. Tekisi mielessä, että missä muuallakaan, varmaan Elvis siunasi tämän, niin Katja Taluksen kanssa, eli Katjasta tuli sitten Katja Halme. Jotta ei tämä nyt menisi ihan pelkästään tällaista Toni Halmeen jumaloinniksi, niin ainakin itse olen lukenut tämän Katjan Vikingin varjossa kirjan, ja siinä niin kuin kyllä maalataan Toni Halmeesta hieman erilaista kuvaa, joten toivon, että kaikki kuulijatkin ymmärrätte, että vaikka tämä niin kuin rakentuu Toni Halmeen ympärille, niin myös mekin tiedostamme, vaikka ei kaikki välttämättä tule tässä niin kuin ulos menevään, että siellä on myös tämmöinen pimeämpi puoli, että kaikki ei välttämättä ole ollut aina ihan yhtä auvoista.
Mutta niin, tuohon 2000-luvun alkuun myös vaikuttaa mun mielestä jollain tavalla se, että Halmeen niin kuin, ainahan oli niin kuin mielipiteessä ollut tämmöinen jyrkkä ja puhuu niin kuin, siis niin kuin suun pieksiä. Se on ehkä jo niin kuin vastaus kysymykseen, mitä tulee mieleen Halmeesta, niin kuin iso kaveri, mutta myös niin kuin ehkä vielä kovempi suustaan. Ja se, mitä hän kirjoittaa tässä tuomiopäiväkirjossaan, niin on niin kuin vaikuttimena siihen, että hän palasi Jenkeistä ja hän ei palannut ihan omin ehdoin, vaan oli taas näitä asesyytöksiä. Ja 1999 oli San Pedron vankilassakin hetki aikaa näistä niin kuin aseasioista, kun oli siis menossa hakemaan siis Yhdysvaltain kansalaisuutta ja vietti sitten yli kuukauden verran siellä niin kuin vankilassa. Ja sitten omien sanojen mukaan kirjassa hänelle annettiin mahdollisuus, että, niin kuin, että joko hän voi olla tuolla jossain ikään kuin 10 vuotta, tai sitten hän allekirjoittaa jonkun paperin palan ja lähtee Jenkeistä eikä enää ikinä palaa. Ja hän siinä kohtaa sitten päätti, omien sanojen mukaan oli tämä oli se tarina, jotenkin näin se meni, niin että hän on nyt saanut Jenkeistä tarpeeksi, hän lähtee takaisin Suomeen. Ymmärrän periaatteessa, koska Suomessa hän oli niin kuin iso nimi siltikin, ja vaikeahan näistä sanoa, että mikä on totta ja mikä ei, mutta että siinä kuitenkin hän kirjassaan kertoi, että hän niin kuin sen koki tulleensa niin huonosti niin kuin kohdelluksi Yhdysvaltain oikeusjärjestelmän osalta, että hän halusi, niin kuin, että ei koskaan niin kuin ikään kuin Suomessa tulisi tommoinen tilanne. Eli Yhdysvaltain ovet meni Toni Halmeelta säppiin jotakuinkin lopullisesti, mutta tämä niin kuin halu vaikuttaa yhteiskunnallisesti oli sitten herännyt eri tavalla. Ja kun hän tuli Suomeen, niin hänen otti yhteyttä tällainen henkilö kuin Veikko Wallin, jota me ollaan myöskin haastateltu aikaisemmin tässä meidän ohjelmassa jotakuinkin tasan vuosi sitten. Ja silloinkin puhuttiin Toni Halmeesta, joten kannattaa käydä sekin kuuntelemassa. Sen voisi sanoa, että se on esiosaa tälle meidän spektaakkelille. Mutta Veikko Wallin tosiaan oli aloittelemassa lisäravinnebisnestä yrittäjänä ja halusi saada mainoskasvun tuotteelle, ja kuka olisi parempi ihminen siihen kuin Toni Halme, joka oli tosiaan aktiivisesti rakentanut itsestään brändiä täällä Suomessa jo aikaisemmin ja oli tällainen, niin kuin voisi sanoa melkein, että tohon aikaan mediankin suosikki ja ylipäätään kovasti esillä. Ja siitä sitten alkoi kehittymään mielenkiintoinen kuvio Toni Halme kansanedustajaksi. Ja tosiaan Veikko Wallinia ollaan haastateltu, hänen haastattelunsa kannattaa käydä kuuntelemassa, mutta tällä kertaa otettiin toinen ihminen, joka nyt siis oli tässä erittäin, niin kuin voisi sanoa, että päällimmäisenä mukana, eli perussuomalaisten entinen puheenjohtaja, entinen ulkoministeri Timo Soini. Mikä on Timo Soini sun eka muisto Toni Christian Halmeesta? Mä oon puntsinut, että se varmaan kyllä liittyy johonkin nyrkkeilyyn. Että kyllä mulla niin kuin miehestä niin kuin muistijälki on ennen kuin se sitten otti yhteyttä ja politiikkaa rupesi harkitsemaan. Ja niistä kirjoista, niin niistäkin jotain juttua kiersi ja kielikuvista. Mutta en mä ollut kyllä koskaan ennen tavannut niin kuin missään ennen kuin sitten niin sanotusti tällit sovittiin. Muistaakseni tuonne Patserin kuppilaan foorumissa. Millaisen kuvan sait Toni Halmeesta sitten, kun pääsit ensimmäistä kertaa häntä kohtaamaan näin kasvotusten? No sehän vaihteli siinä mielessä, silloin kun show oli päällä, niin hän oli showmies, mutta sitten kun oli kahden kesken, niin aivan järkevällä tavalla ajatteleva kaveri ja teki niin kuin hyviä kysymyksiä ja osasi haastaa, mutta osasi myöskin niin kuin kuunnella. Eli hänellä oli niin kuin tämä showmiehen, mä sanon sitä viikinkin rooliksi. Että viikinki oli se, että se pullisteli lihaksia ja pomputteli ukon vasaraa rintalihaksilla siinä paidan päällä ja näin poispäin. Että se oli se ulkoinen habitus ja sehän tuli sitten päälle sitten, kun yleisö oli. Mutta sitten jos kahden kesken puhuttiin, niin silloin kun siitä ehdokkuudesta vakavasti ruvettiin puhua ja miten se
viedään, niin kyllähän Tonilla semmoinen kansanmiehen markkinataju oli aika hyvä, koska se oli ollut paljon toreilla, turuilla, messuilla, kaiken maailman tapahtumissa, niin kyllä se tiesi, miten niin kuin showta ja peliä pelataan. No jos miettii vähän 2003 eduskuntavaalien kampanjaa näin niin kuin aluksi, niin rahoitusta ei ilmeisesti perussuomalaisista tullut, ja Halme sitten tämän Wallininkaan teki tämän Viikingin voimaoppaan, jonka myynnillä sitten ilmeisesti ainakin Wallin meille kertoi, niin rahoitettiin tätä hänen kampanjaansa. Sitten oli nämä nettisivut, mitkä oli jossain määrin vähän niin kuin aikansa edellä ehkä siihen aikaan, että niin kuin henkilöllä oli omat nettisivut, niin muistaaksä tästä kampanjasta, vai tekikö Halme ihan oman kampanjansa ja oli sitten niin kuin sanoitkin niin sitoutumattomana vaan niin kuin ikään kuin muun virran, eli vaikka sun ja Bistvakan mukana sitten? No kyllä siinä oli sekä että, eli tämä voimaopas, näinhän se tehtiin, että rahoitus tuli sieltä, että ei Toni meiltä rahaa pyytänyt eikä myöskään saanut, ja sitten oli millä tavalla hän niin kuin pukeutui ja Suomen lakikirjaa käytti, niin siitä me juteltiin, että kyllä noin voi tehdä, ja tuli tällainen niin kuin vaalijulisteeseen. Sitten se nettisivuhan oli kyllä sillä lailla hyvä, että sieltä tuli, kun sä avasit sen, niin tuli punainen nyrkin kuva niin kuin suoraan kohti sun daiju, kun sä katsoit sitä, ja se oli niin kuin hauska. Sen mä muistan, kun sä avasit Halmeen sivut, niin ensimmäisenä sieltä tuli punainen nyrkkeilyhanska kohti Lärviin, niin se oli sellainen, jolla tavallaan niin kuin, se herätti huomioon ja siitä lähti vähän niin kuin juttua liikkeelle. Eli se oli kyllä niin kuin tällä lailla niin kuin hyvä markkinointihomma. Sitten me tehtiin kyllä yhteisiä keikkoja Tonin kanssa, ja meillä oli aina, mä en nyt muista varmaksi, että mikä se oli se ketju, mutta joka tapauksessa myi näitä ravinteita, ja sitten saatiin tavallaan tilaa, että Toni meni sinne niin kuin niistä ravinteista tavallaan puhui ja seisoi siinä lenkkarit sykkyrällä ja porukka veti leukoja hauiksessa tai otti kuvia, ja sitten jos ihmisiä kiinnosti eläkeasiat ja autoverovalitukset ja verojutut tai mitä nyt oli, niin sitten ne puhui mulle. Ja tämmöisenä tandemina me mentiin muutama keikka sekä Helsingissä että Espoossa. Ja yksi mulla on piirtynyt tosi selvästi niin kuin tuolla Espoon puolella, kun tavallaan niin kuin oltiin mun kotikentällä Espoonlahdessa jo Manan maille mennessä lippulaivassa, niin oli vaalitilaisuus, ja sitten sinne tuli tietysti porukkaa katselemaan meitä molempia, se oli mun aluetta, mutta sitten siihen tuli semmoinen pieni kaveri, olisiko ollut 3-4-vuotias, ja Tonilla oli semmoisia kortteja, Viikinkin kortteja, ja se pikku kaveri tuli siihen lähelle, ja sitten Toni meni sen niin kuin viereen tai eteen kyykkyyn niin kuin suurin piirtein samankokoiseksi sitten siihen niin kuin samalta silmän tasolta, ja se kysyi, että pelottaako joskus mennä nukkumaan, ja sitten se pikkupoika sanoi, että joo, kyllä joskus pelottaa pimeässä nukkuun, niin Toni antoi sen korttinsa sille ja sanoi, että pistä tämä siihen sängyn päätyyn, niin ei tuu mörköjä. Ja kun se otti sen, se poika otti sen kortin ja löi rintaansa vasten, niin se oli kyllä sellainen hetki, mitä en ole ikinä unohtanut sen jälkeen tavallaan, että kuinka hän niin kuin Toni tajusi, että miten tätä pientä lasta puhutellaan, ja todennäköisesti hänellä on ollut oma kokemus siitä, että joskus on pelännyt mörköjä tai pahaa unta, niin kuin varmaan kaikki meistä, niin se osoitti semmoista tavallaan semmoista sosiaalista tajua, ja se porukka siinä ympärillä niin myöskin huomasi sen. Ja tämä kokemus on niin kuin hyvin voimakas. Et Tonilla oli kyllä sitten halutessaan niin kuin taito puhua niin kuin erinäköisille ihmisille, ja
sitten kun piti puhua pingopangoa, niin sitten puhuttiin pingopangoa ja sitten kun jotain muuta, niin jotain muuta. Et me tehtiin muutamia tällaisia reissuja ja kyllä Toni kuunteli. Sitten hän tajusi sen kyllä, että se substanssipuoli tulee kyllä sitten eduskunnassa vastaan ja niin kuin se tulikin sitten, että mitä sitten ihan oikeasti tehdään, kun laista ja budjeteista päätetään, mutta kampanja on tärkeä osa poliittista osallistumista ja kyllähän 16 000 plus ääntä Helsingistä puolueessa, joka oli niin kuin pieni ja pippurinen, niin on se semmoinen suoritus, että se muistetaan varmaan Suomen poliittisessa historiassa aina. 16 390, aina sanotaan, että Toni Halme avasi lähiöt, ja mitä sillä nyt periaatteessa käytännössä tarkoittaa, niin sitä, että niin kuin alueilla, millä ei juurikaan ollut niin kuin kovin kova äänestysprosentti, niin ihmiset kyllä sitten nämä nukkuvat, niin kuin aina sanotaan, niin he sitten niin kuin virkosivat ja lähtivät äänestämään jalollaan, eli äänestivät sitten, ja tosiaan Toni Halme oli just niin kuin sanoit Länsimäessä, sä sait paljon ääniä siinä lähellä, tien kokemuksesta on niin kuin Mellunmäkeä ja Vesalaa ja Jakomäkeä ja tämän tämmöistä, niin Kontulaa, niin nimenomaan siellä Toni Halme sitten aktivoi näitä äänestäjiä, niin onhan tämä niin kuin, kuten sanoit, niin poliittisessa historiassa ansaitsee kyllä oman paikkansa niin kuin Suomessa. Pitää kutinsa, ja mulla on semmoinen mielikuva, olisiko se ollut Bume-niminen paikka tuo Jakomäessä, missä Toni kävi laulamassa karaokea. Ja Jakomäestä hän tuli valtava äänivyöry, ja siellä oli jopa jossain vaiheessa jonoa Jakomäen sisäännöstysalueella, mitä siellä ei ole koskaan ollut. Ja sen jälkeen Jakomäki on ollut niin kuin perussuomalaisten ihan ykköspaikka. Et se on hyvin useissa vaaleissa perussuomalaisista ollut Jakomäen ykkönen, ja jos se paikka joskus menee sieltä tai on mennyt jossain vaaleissa, niin se on mennyt SDP:lle. Ja mä oon huomannut, että mäkin kun ollut pari kertaa pressavaaleissa, ja silloin kun mä pääsin europarlamenttiin, niin Jakomäessä, niin muistaakseni olin niin kuin, olin varmaan niin kuin eurovaaleissa olin ykkönen ihan varmasti, ja pressavaaleissakin varmaan ihan siinä kärkikahinoissa. Eli kyllähän Toni niin kuin herätti sen lähiön, että me puhuttiin niin kuin betonikennoista ja ihmisistä, jotka ei yleensä äänestä. Eli kyllä siinä mielessä, niin vaikka se on tietysti poliittinen mielipidekysymys sitten, että mitä mieltä siitä on, mutta se ei ole mielipidekysymys, että hän herätti nukkuvia äänestäjiä. Ja kyllä se on niin kuin ehdoton plussa demokratialle, että jokaisella ihmisellä on yksi ääni ja kyllä se niin kuin osoitti sen, että mikä porukka äänestää, niin sillä on niin kuin vaikutus vaalin tulokseen, ei pelkästään siihen, että käydään äänestämässä, vaan että jos äänestysosanotto nousee, niin se vaalitulos muuttuu. Ja jos niin kuin 60% ihmistä käy äänestämässä, niin se vaalitulos on ihan erilainen kuin jos 80% käy. Koska se, mikä porukka käy varmasti äänestämässä, niin ne useimmiten äänestää näitä niin sanottuja vanhoja puolueita, mitkä on ollut 100 vuotta olemassa. Mutta jos tulee niin kuin suuri aktiviteetin nousu, niin se todennäköisesti sitten lisää haastajia tai semmoiset ihmiset kokee, että nyt on joku, jota mäkin voin äänestää, eikä aina noin vanhat samat. Ja se ei mene yksi yhteen, mutta siinä on tällainen piirre. Kyllä, ja Halme tosiaan räjäytti pankin noissa eduskuntavaaleissa, ja sitten oliko peräti vaalien jälkeisenä päivänä, heti seuraavana päivänä peräti, niin Halme oli sitten keskipäivän peiliohjelman haastelussa, sitten Halme totesi tästä hänen määrästään. Luenpa tästä suoraan näin, että joku kysyi multa, onko se mahdollista, että tällainenkin tapahtuu. Mä sanoin, että ei se ole mahdotonta. Meillä on Lesbo presidentti ja meillä on minä kansanedustajana. Kaikki näköjään voi olla mahdollista.
Eli. Tässä tuli kyllä sitten heti tota, ennen kuin oli edes mandaattiikaan periaatteessa vielä saatu tämä, niin kuin, niin kuin miksi tätä nyt sanotaan, kun tarkistetaan tämä valtakirja, niin siinä oli jo ensimmäinen tämmöinen myrsky vesilasissa, mutta myrsky kuitenkin. Miten muistelet kyllä tätä? Mä muistan kyllä tämän erittäin hyvin. Mä olin ajamassa tota, onnesta soikeena eduskuntaan silloin seuraavana päivänä, koska mä olin jo meillä tavallaan, niin kun, mä olin ryhmäkanslian työntekijä, niin mulla oli niin kun, oikeus autopaikkaan siellä alhaalla. Ja mä ajelin sinne nyt sit uunituoreena kansanedustajana ja tota, Marian sairaalan kohdalla, niin mä kuulin tämän jutun ja tota, mä ajattelin, että ei hemmetti, että tota, nyt on piru irti. Mä yritin tietysti Tonia saada kiinni, en saanut, mutta onneksi sain Valliinin Veikon. Sitten mä sanoin, että nyt niin kun tärkit pois korvasta, että mä kerron, että millainen viesti täytyy lähettää heti julkisuuteen. Sitten mä kysyin, että missä Toni on, no Veikko sanoi, että ei hän tiedä. Ja mä sanoin, että nyt täytyy löytää niin kuin nopeasti. Eli että nyt ei voi, niin kuin, nyt sieltä täytyy niin kuin tulla. Mä en enää ihan tarkkaa sanamuotoa muista, että mikä me julki annettiin. Varmaan se löytyy, mutta se on vähän semmoinen anteeksi pyydön tapainen. Eli tota, että ei niin kuin tarkoitus ollut viitata niin kuin siihen, mitä tuli sanottua, vaan niin kuin jotenkin sanoa, hän oli ymmärtänyt sen niin, Toni, että jos kerran ihminen ajaa Setan puheenjohtajana tai on semmoisen puheenjohtaja ollut, niin hän oli automaattisesti ajatellut, että kuka semmoiseen hommaan muuten menee, jos ei ole jotain niin kuin tämän puolen mielenkiintoa ollut asioihin. Niin Toni oli muistaakseni sitten, kun hänet tapasin, niin kuin hämmästynyt, tai eikö se olekaan näin, tyyliin tämä näin. Ei siihen liittynyt mitään niin kuin myönteistä tai kielteistä kannanottoa itse asiaa, vaan hän niin kuin oli olettanut, että jos kerran tämmöisissä yhteyksissä on ollut puheenjohtajana, niin se jotenkin niin kuin indikoi tätä asiaa, mutta muistan kyllä, että kiire tuli ja kyllä puhelimet soi, että mitäs meiltä puheenjohtaja on tästä. Ja siinä ei kovin kauaa kelvannut selitykseksi, että en ole vielä tästä Halmeen kanssa puhunut. Niin, iso kohuhan tämä oli, mutta ilmeisesti presidentti Halonen tälle periaatteessa kuitenkin vähän niin kuin nauroi tälle koko tilanteelle, että hän ei tästä kuitenkaan... Hän kuittasi sen tosi hienosti ja sitten... Ja sitten tässähän ei mennyt kovin pitkään sitten tästä maaliskuusta sinne heinäkuuhun, kun tuli tämä Tonin ikävä ampumiskuvio. Ja vasta sen jälkeen me mentiin käymään Mäntyniemessä eduskuntaryhmänä. Ja Toni vei Halosen kissoille semmoisen lahjan ja presidentillekin ja siellä tavallaan, niin kun, se nyt ei ollut anteeksi pyyntö sanoilla, että pyydän anteeksi, mutta se oli sellainen niin kun, kohtaaminen. Siis me tavattiin silloin syksyllä Halonen Mäntyniemessä, niin kuin Vistbacka, Halme ja minä. No, miten sitten tämä Toni Halmeen ensimmäinen puhe, jota Paavo Lipponenkin tunnetusti kehui, mikä käsitteli muun muassa sotaveteraanien kohtelua ja näin, niin nytten Timo Soini, sinun näkökulmasta ja sinun tietämyksen varassa, kuinka paljon siinä puheessa oli itse Halmetta ja kuinka paljon sitten ehkä Veikko Vallin ja ehkä muiden ihmisten vaikutteita? Kyllä siinä oli useampaa, eli Tonihan ei ollut mikään kynämies, mutta hän oli puhemies ja tota, hän tota, oli nämä yksinhuoltajat ja sotiemme veteraanit, ja nämä oli niin kuin sellainen
juttu, mistä hän puhui tosissaan. Ja sitten vielä kolmas porukka oli nämä niin kuin koulukotipojat, eli jotka on ollut sit niin kuin kesäsiirtoloissa ja muissa, niin kuin hän on itsekin ollut Mikkelissä niin kuin tällaisissa, niin nämä oli todella sellaisia asioita, jotka oli hänelle tärkeitä, ja niistä hän tiesi ja niistä hän puhui. Ja kyllä se, niin kuin, se kirjallinen puoli, niin siinä on Veikko, ja kyllä se katsottiin ryhmässä se puhe, minä ja Vistbacka, se luettiin etukäteen, että mikä se on. Siinä on Tonin ajatukset ja sanotukset, mutta sitten säveli ja sovitus, niin se on tehty niin kuin porukalla. Että kyllä siinä Tonin ääni tulee ja Tonin asiat, mutta se, että sitten miten se on niin kuin kirjalliseen formaattiin pistetty ja sellaiseen, niin kuin, että missä on arvoisa puhemies ja kaikki nämä eduskunnan krumeluurit, mitä siinä niin kuin tavallaan pitää olla siinä puheessa. Niin. Mutta kyllä se ihan Tonia oli ja Tonin ajatuksia oli. Mutta nätisti paketoitunut. Se on hyvä. Se on hyvä puhe. Niin, voisi Charles Dickensin romaania Great Expectation, loistava tulevaisuus, kuvata tätä Halmeen alkua, eli jättimäinen äänivyöry ja kehut entiseltä pääministeriltä Lipposelta, silloiselta puhemieheltä. Mutta sitten vaan muutama kuukautta myöhemmin, niin kotonaan Tarkampujan kadulla, eli Etelä-Helsingissä, onko nyt Kartin kaupunkia sitten vai Ullanlinna, varmaan Kartin kaupunkia tai Punavuorta, niin Halme sitten ammuskeli sitten kotonaan 3. heinäkuuta, eli laukaisi pistoolin asunnossaan ja alkoholia ja amfetamiinia löytyy verestä, niin tämä lähti sitten aika nopeasti päin prinkkalaa, tämä hänen sitten niin kuin poliittinen juttu tässä. No kyllä se oli karmea tapaus, ja siinä oli monta sellaista asiaa, jotka niin kuin indikoi, että mitähän tästä tulee. Siinä oli se Raumanmeren juhannus, jossa Toni otti matsin Samppa Elovaaran kanssa. Ja käsi oli rikki ja siinä tuli aika pahasti köni, mutta Toni tienasi sen 10 000 veteraanille ja lahjutti sen. Ja muistan sitten juhannuksen jälkeinen viikko, niin Toni oli tosi kipeä ja se kävi niin kuin Vistbackalta pyytämässä, että voisiko hän mennä tuonne vähän lepää omaan huoneeseen ja ottaa puranaa, että kun on kulmat kipeät ja näin sitten tapahtui. Ja sitten kun jäätiin niin kuin lomille, niin sitten oli mennyt Tonilla aika lujaa se kausi, että sit puhuttiin näistä, että karusellissa ja tuolla niin kun pitkin paareja, niin oli sitten ollut illat pitkät. Ja sitten tuli tämä heinäkuun aamu 3.7. Kyllä ei sekaan sunohdu koskaan, niin siinä oli, aamulla tuli kallupit, ensimmäiset Ylen kallupit, jossa puolue niin kun ylitti 3% niin kun ensimmäisen kerran historian saarikana. Ja se alkoi paukuttaa sitä ilosanomaa jo 7:00 ja 8:00 ja tunnin välein. Ja sit tuli puhelu mulle ja mä kerron tässä uudessa kirjassani, että yhden miehen enemmistö sekaa kertaa, että kuka soitti. Mä kerroin sen kyllä maisterisjätkässäkin, että puhelu tuli, mutta en kertonut, keltä se tuli. Eero Heinäluoma soitti mulle silloin. Niin kyllä, ja oliko näin, että olit mökillä siis ja... Olin, joo. Vanhat kaverit Eeron kanssa 80-luvun nuorisopolitiikasta, Eerolta tuli tällainen varoitussoitto. Mä en tänä päivänäkään tiedä, mistä hän sen tiesi, mutta hän sen tiesi ja hän katsoi asiakseen varoittaa, että nyt on piru irti, että saat suunnilleen niin kuin tunnin ehkä tai mitä siinä menee, niin saat aikaa miettiä. Ja että hänkään ei tiennyt, mitä on tapahtunut, mutta hän niin kuin tiesi, että jotain ikävää on tapahtunut Tonin asunnossa. Ja kyllä siinä lähti sitten karsta kaalista aika lailla niin kuin rajusti. Ja oli vaikeaa sitten, kun ei saanut tietoa mistään. Mutta onneksi Katja Halme vastasi puheluun ja mä siitä sitten
sanoin Katjalle, että nyt kerrot mulle, mitä tapahtuu, koska en tiedä, selvitäänkö tästä, mutta missään tapauksessa ei selvitä, jos et kerro totuutta. Ja sitten niin kun Katja kertoi, Katjasta mulle ei ole pelkkää hyvää sanottavaa kaikkien näiden vuosien jälkeen, niin Tonihan sitten menetti siinä tajuntaansa ja mentiin sairaalaan ja kuollahan meinas. Eli kyllä se oli niin kuin tosi raju herätys ja sitten kun Toni siitä monen vaiheen jälkeen toipui, niin ei se ihan sama Toni ollut, mikä heräsi, joka nukahti. Et kyllä siinä sitten jälkiä jäi siis niin kuin motoriikkaan ja moneen muuhun. Toni Halmen silloinen vaimo Katja Halmehan on kertonut tuossa Viikingin varjossa kirjastaan tästä jonkun verran tästä ampumavälikohtauksesta, mutta siltikin tämä on vähän verrattain tämmöinen niin kuin mysteeri, että mitä siellä nyt niin kuin tarkalleen ottaen tapahtui, että aseella oli ammuskeltu, mutta ei ilmeisesti ikään kuin osuttu kehenkään ja siitä tuli sitten kuitenkin, Halme oli siis 3 viikkoa koomassa ja tuli pysyvää aivovaurioita ja muistan itsekin lapsena, kun tästä sitten lehdet koko kesän periaatteessa tai loppukesän siitä heinäkuusta eteenpäin, niin oli siis isoja lööpeä koko ajan, että selviääkö Halme ja onko jo ihan vihanneksena ja että palautuuko koskaan millään tavalla normaaliksi, niin se oli aika, totta kai Halme oli tottunut sanomaan itsekin kovasti ja ottaa iskui vastaan, mutta tässä oli kyllä niin kuin aika, varmaan lehdistölläkin vähän ehkä peilin katsomisen paikka, jos miettii journalistisesti näin 14 vuotta myöhemmin. Oli joo, kyllähän siinä tehtiin niin kuin ihmisen onnettomuudella ja tragedialla rahaa. Ja kyllä se myi, että joka päivä lehdistö soitti, joka päivä en vastannut, mutta myöskin oli tärkeää, että se asia on niin kuin oikealla ladulla. Eli ja Katjan kanssa jatkuvasti keskusteltiin ja sovittiin, mitä sanotaan ja mitä ei sanota. Ja sitten tietysti kun nähtiin, että kyllä se Toni siitä selviää ja tuli tämä lähtö sinne Koskelaan, niin sittenhän me käytiin siellä Vistbackan kanssa katsomassa Tonia ja se joku sitten vuotisen sieltä iltalehteen ja se oli kyllä aika huima se tapaaminen. Siellä oli Katja ja Toni ja Raimon kanssa sinne mentiin ja mä muistan, kun Toni oli sängyssä ja sitten kun me tultiin, niin Toni sanoi, että pysähtykää siihen ovelle ja hän halusi nousta ylös. Hän sanoi, jätkät täytyy kohda seisaltaan. Että se oli kyllä semmoinen tunne, että kyllä siinä niin kuin jotenkin tuli vähän kalvoa silmälle, että tämä täytyy kohdata seisten. Ja hän sitten sanoi, että hän on pahoillaan kaikesta, mitä on tapahtunut. Ja sitten me sanottiin, että no istun nyt, mene siihen sänkyyn, mutta hän kävi seisaallaan ja sen, mitä hän sanoi seisaallaan. No oliko tässä vaiheessa, kun seurasit Halmeen toipumista, niin jo periaatteessa selvää, että hänen poliittinen uransa on jollakin tavalla niin kuin korjaamattomalla tavalla rikki? Kyllä se tilanne niin kuin paha oli, mutta siitä olisi ehkä vielä kyllä tultu, mutta se tuli niin paljon muuta, että olihan Toni sitten 2004 ehdokkaana kuntavaaleissa, äänimäärä kyllä putosi reilusti, mutta hän pääsi kuitenkin läpi. Eli hän kuitenkin tuli valituksi Helsingin kaupunginvaltuustoon 2004, vaikka äänimäärä putosi. Mutta kyllähän se oli sitten niin kun siinä alkoi se taistelu sitten niin kun elämästä ja kuolemasta, koska niitä niin kuin vaikeuksia niin kuin tuli ja niitä epäonnistumisia, mutta kyllä Toni yritti niin kuin iskeä siihen elämään kiinni ja mä muistan silloin, kun hän tuli uskoon ja hän sanoi näin, että hän antaa sille Jeesukselle mahdollisuuden, kun
me kaikki muut ajatellaan, että Jeesus antaa meille mahdollisuuden, niin se oli aika huikea. Ja sittenhän me tervehdittiin niin kuin monta kertaa niin kuin kuukausia aina, kun nähtiin, lyötiin kädet yhteen ja sanottiin Herraa. se osasi niin kuin tonkin niin kuin ottaa sillä lailla, että hän joutui kyllä kattoon sinne, ja sitten tuli se runokirjakin häneltä vielä. Että, ja kovan päivän olisi, ilta. Joo, se on niin kuin, se on hieno, kun siinä on semmoinen pätkä tai värssy jossa, että jos sä katot tarpeeksi pitkään kaivoon, niin se kaivo rupeaa kattoon sua. Toni ui siinä tosi syvissä vesissä, ja totta kai itse inhoa oli ihan hirveä. Eli kun hän oli tavallaan niin kuin tajus, että hänellä oli niin kuin suuri mahdollisuus tavallaan niin kuin toiseen uraan, tämän show-uraan ja kaiken, ja hän niin kuin tajus, että ja oli kaikki käräjät ja muut, ja siitä tuli sitten aikanaan tuomiot käyttörikkomuksesta, ja mitä kaikkea siinä nyt siinä tuomiolauselmassa oli. Kyllä se lujalle otti, ja eihän siinä ole mitään puolustelemista ja selittelemistä, että ne oli selviä rikkeitä ja sanktiot piti tulla, mutta sitten kun tuntee ihmisen ja käy sen rinnalla siinä, niin se näkökulma muuttuu. En mäkään tietenkään voi sanoa, että mä hyväksyn sitä hillumista siellä asunnossa tai sitten näitä käyttörikkomuksia ja muita. Mut se näkökulma on silloin, kun siinä on tavallaan niin kun ystävä, jonka sä näet, että pirulauta, jos mä nyt käännän kasvot pois, niin hukkuu varmasti ja voi hukkua sittenkin, vaikka annan kädenkin. Niin ei siinä ollut kahta sanaa, että autetaanko miestä vai ei. Autetaan. Se oli ihan selvä. Oliko Halmeen suurin vastustaja niin kuin Halme itse, että hän niin kuin tajusi, että hän ei ole enää ehkä yhtä nopea pieksimään suutaan, ja niin kun, että huomasi ehkä, että eduskunnasta niin kun päätöksenteko, niin se ei ole ehkä ihan niin nopeata kuin sitten tuolla jossain kehäneliössä. Kyllä siinä kaikkea tätä oli, ja kyllähän jos Toni oli ankara puheessa muille, niin kyllähän ankara oli itselleen, että se vaan niin kun, mutta siinä oli onneksi hyviä auttajia, eli eduskunnan työterveyslääkäri Anita Pienimäki, niin hän oli aivan loistava koko Tonin uran ajan, ja mehän saatiin niin kun Toni niin kun läpi sen koko vaalikauden, että Toni istui sen 4 vuotta, ja sitten hän jäi sille eläkkeelle. Eli Toni ei joutunut kesken pois, ja se oli hänelle aivan älyttömän iso asia ja merkitys, että hän ei tullut raakatuksi, hän ei tullut ulos heitetyksi, vaikka niitä lankeamisia tuli. Et kyllä se oli niin kuin ison miehen taistelua siinä että pysyykö pinnalla vai hukkuako. Totta kai, ja sitten suuri yleisö kääntyi vastaan ja media kääntyi vastaan, ja monet niin kuin vanhat kaverit niin kuin kääntyi vastaan, että mukana oli vaan sitten sitä jengiä, jonka kanssa sitten ottaa kuppia tai muuta. Ja sitten siinä oli tietysti tämä Arin, Toni veli Ari oli suuri sydäminen ja hieno mies, että hän kyllä auttoi velipoikaa, minkä pystyi. Mutta kyllä siinä meillekin semmoisia vaiheita tuli, muistan nyt yhden, kun tuli Ari soitti, että nyt Toni on tuolla putkassa, että se pitäisi sieltä saada pois, ja mieluummin niin, että ei pressi saa tietää, ja me sitten onnistuttiin. En vieläkään sano, että miten onnistuttiin ja minne se Toni sieltä ja sitten niin kuin lähti, mutta onnistuttiin kuitenkin, että me tehtiin monta sellaista tekoa, mutta se oli vaan sitten se, ja varmaan oli kipuja henkisiä ja fyysisiä. Että
No tästä Toni Halmeen päihteiden käytöstä on paljon puhuttu tässä vuosien varrella Toni Halmeen kuolemankin jälkeen ja myöskin hänen eläessään tietysti, kun oli kaiken näköisiä huumekohuja ja puhuttiin huumehalmeista ja muuta kaikkea tällaista. Ja itse asiassa me tähän samaan podcastiin haastateltiin aikaisemmin Tom Schöberiä, joka myöskin sanoi, että jo niin kuin 2000-luvun alussa ihan näissä niin kuin Toni Halmeen viimeisissä nyrkkeilykuvioissakin se oli vähän niin kuin tällainen kaikille tiedossa oleva salaisuus, se Toni Halmeen niin kuin päihteiden käyttö ja että kuinka pahaksi se on mennyt, niin tiesitkö sinä, Timo Soini, tästä? Mä en kyllä tiennyt silloin alkuvaiheessa siitä, mutta sitten siinä matkan varrella niin tämmöinen, mistä Toni sitten puhui kyllä näistä särkylääkkeistä ja olisiko ne nyt sitten näitä opiaatteja, mitä ne olisi ollut. Et kivut oli, niin kun, oli valtavat, hän oli loukannut niissä painijutuissa itseään ja näissä painijutuissa, että paikat oli risana ja tämä puoli en mä näistä huumeista niin kun tiennyt, eikä hän niistä puhunut, mutta niin kun särkylääkettä meni ja ei ollut pelkkää puranaa ne, että mitä oli sitten Amerikasta oppinut ehkä saamaan ja muuta, että niitä loukkaantumisia oli ollut mutta matsia kuitenkin piti ottaa ja Tonihan toi aina niin kun Nordiksen täyteen, että Tonihan ne väet sinne veti. Mutta kyllä se Tonihan oli itse niin kun tosi ankarasti puhunut huumeita ja kaikkia niin kun törhöjä vastaan, niin mä luulen, että sitten se, kun hän jossain vaiheessa joutui se itselleen myöntämään, että mikä se tilanne on, niin se itse inho varmaan siinä kasvo. Kyllä hän oli niin kuin herkkä poika sitten. Mä näin senkin puolen monta kertaa. Ei mikään pillittelijä ollut, että ei nyt mennä niin kuin liiallisuuksiin, mutta kuitenkin hän niin kuin tajusi, että mitä se on. Mutta se voittamisen ja menestymisen tarve ja se tavallaan niin kuin urheilu oli se, mitä kautta hän pystyi niin kuin pätemään, kun ne koulujutut ja muut ei ollut silloin nuorena hirveästi maistunut ja se lapsuus ei ollut onnellinen. Ja isoveli Ari oli hänelle niin kuin tosi suuri herra ja hidalko. Ja Arihan oli Suomen ensimmäinen käsipalloammattilainen Saksassa ja on niin kuin hieno mies ja on tutustunut häneen. Niin Toni niin kuin ihaili Arja ja hän halusi olla niin kuin urheilija mutta oli showmies. Tonilla oli se taju, että miten otsikkoa tehdään ja miten niin kun asioita markkinoidaan ja miten sitä fyrkkaakin tarvitaan ja kun sitä tuli, niin sitä tuli ja sitten kun sitä meni, niin sitä meni. Kuinka paljon perussuomalaisten tästä nykyisestä menestyksestä on Toni Halmeen ansiota ja kuinka paljon, Timo Soini, sinun omasta poliittisesta urasta on Toni Halmeen ansiota? Kyllä sillä oma merkityksensä on se on niin kuin varmaan näin, että mä sinne eduskuntaan pääsin niin kuin omilla äänillä ja sitten se mitä tapahtui, jytkyt ja muut. Tonihan ei ollut niitä enää valitettavasti näkemässä, mutta Toni näki mun pääsyn Euroopan parlamenttiin 2009 ja Toni näki 2007 ne vaalit, missä me noustiin 3-5 ja se oli hänelle valtava helpotus, että kun puolue nousi 3-5, niin Tonin se viesti oli, että mä en mokannut koko puolue. Ja se oli niin kuin iso juttu. Ja ne monet muut, kun kysyi, että miten menee, niin
munankuorilla kävellään. Ja siis aivan tällaisia, jotkut oli aivan verbaalisesti siis nerokkaita, että ne ei ollut soinnismeja, ne oli vielä parempia. Eli että ne oli niin kuin, kyllä se voi sanoa, että Toni oli kantoraketti, joka tavallaan sitten itse tuhoutuu. Niin kuin tavallaan kantoraketti tuhoutuu siinä, kun niin kuin iso raketti lähtee tuonne avaruuteen. Mutta tämähän näin käy kyllä politiikassa monasti, että niin kuin mikään ei ole pysyvää politiikan maailmassa. Että jos siellä selviää niin kuin vuosia tai vuosikymmeniä, niin kyllä se vaatii, niin kuin, että jotain on tehty oikein. Ja riippumatta siitä, että hyväksytäänkö me muut toistemme poliittisia kantoja, niin kyllä meidän täytyy kuitenkin suuret persoonat niin kuin tunnustaa, että niillä on merkitystä. Ja kyllä Toni Halmeella oli merkitystä Suomen politiikassa ja tavassa, millä niin kuin politiikkaa tehdään ja miten niin kuin eliittiä ja mediaa haastetaan. Mutta hän asetti myös tavallaan niin kuin omalla sitten epäonnistumisellaan niin median moraalin puntariin. Ja mä luulen, että aika moni, jos yhtään tuntoa on, niin on voinut ajatella, että kohtelinko mä tuota kaveria nyt ihan oikein. Ja tässähän niin kuin Kaarina Hazardhan joutui aika kovaan myllyyn siinä, kun hän sitten kun Toni oli oman käden kautta lähtenyt, niin kirjoitti semmoisen reippaamman kolumnin, jossa niin kuin arvosteli juuri kuollutta Halmetta niin lihaspääksi ja mitä kaikkea siinä oli. Niin kyllähän siinä niin kuin joutui jonkun verran pakittamaan. Se ei tarkoita sitä, etteikö Tonia voi arvostella, vaikka hän niin kuin koki traagisen lopun. Mutta jokaisella ihmisellä on ihmisarvo. Ja tämä on se vennamolaisuuden hieno lause, että jokainen ihminen ja jokainen elämä on arvokas. Sellaisia muisteluita tuli Timo Soinilta. Ja tosiaan Halmeen tämä poliittinen urahan oli skandaalirikas kyllä. Siinä oli tosi hyvä alku. Alussa ei ollut mitään vikaa. Mutta kun hän tosiaan tämän ampuma-aseen välikohtauksen jälkeen joutui 3 viikoksi koomaan. Ja siitä sitten sai ilmeisesti seurauksena jonkin asteisen tällaisen pysyvän aivovaurion. Hänhän oli siis pitkään niin kuin pitkää Koskelan sairaalassa ja muistan kyllä niin kuin lukeneeni, tai siis niin kuin muistan niitä otsikoita, mitkä kirku lööpit, että niin kuin Halme ei ehkä koskaan palaa entiselle ja hän on kuitenkin niin kuin, että mahdollisesti ehkä vihannes loppuelämänsä ja kaikkea tällaista, että se on niin kuin ja jotain just ennen tällaista niin kuin internet-sensaatiota, että joo, tohon aikaan oli I2 ja IRC-galleria, mutta siltikin niin kuin tohon aikaan vielä niin kuin printtimedia oli niin kuin se valtamedia. Nyt kun tässä lukee just näitä hänen viimeisimpien vuosiensa tapahtumia, niin kyllä tässä sinänsä tulee jollain tavalla vähän kuitenkin aina surullinen olo, että just 2006 maksaja haimatulehdusta ja sitten että heti siihen perään joutui sairaalaan psykiatriselle osastolle mahdollisesti delirium tremens eli juoppohulluuden vuoksi ja sitten pakkohoitoon ja kaikki nämä oikeusjutut tietysti, mitä siinä oli tuohon ampuma-aseen välikohtaukseen liittyen. Ja sitten myöskin 2006 oli, hänet tuomittiin käräjäoikeudessa ehdolliseen ja sakkoihin rattijuopumuksesta ja liikenneturvallisuuden vaarantamisesta. Sitten myöhemmin vielä lokakuussa 2009 hän kärrysi huumeista, kun oli ajamassa Tampereelta Helsinkiin ja oli kokaiinia ja amfetamiinia ilmeisesti käyttänyt. Ja loppujen lopuksi sitten viimeinen Halmeen julkinen esiintyminen tapahtui ilmeisesti Pohjoismaalla Iissä uuden vuoden aattona 2009. Ja se oli sellainen Halmeen siis tosiaan viimeiseksi laulukeikaksi ja viimeiseksi julkiseksi esiintymiseksi jäänyt tapahtuma. Mutta niin kuin tuossa aikaisemmin luvattiin, niin Krister Markus asteli tämä
Toni Halmeen jollain määrin elinikäinen ystävä sieltä ihan 70-luvulta, niin päästään hänet ääneen, että miten hän muistelee tätä lopun, ikään kuin lopun aikaa, eli tätä matalalentoaikaa. Eli nyt puhutaan siis 2003 keväällä Halme valittiin eduskuntavaaleissa äänivyöryllä kansanedustajaksi ja sitten heti seuraavana tai saman vuoden kesänä pari kuukautta myöhemmin oli sitten tämä ampuma välikohtaus tarkkaan puheenjohtaja Kaartin kaupungissa hänen kotonaan. Mitä sä oot mieltä? Palasko Halme koskaan enää vanhaksi Toni Halme? Ei se siitä palautunut enää kyllä, mutta ihan mitä me viime aikoina oltiin, niin kyllä se oli ihan ok. Mutta niin kuin jopa nyrkkeilijöille tulee, on hyviä viikkoja ja huonoja, tulee sellaisia katkoksia, ettei ole niitä muisteja. Niin sellaisia ei ollut paljon, mutta niin kuin mä kerroin, että se muisti sen Tomi Lamparskin nimen ja tällaisia. Mutta se ei muistanut oikeastaan nyrkkeilyuraa koko aikana. Ne kehorakennus tai noita tuolla Jenkeissä. Mutta hän pystyi vielä jatkamaan jonkun verran sitä eduskunta- tai siis kansanedustajan uransa, vaikka se oli sitten aika paljon niin kuin sitä väritti sitten muut vaikeudet. Kertoo kaikki suoraan. Kato, ainoa kerran mä kysyin, että mitä siellä niin kuin menee. Että kun me puhuttiin, niin se sanoi, että hän on ulkoa kuin lumiukko. Siellä ei pysty sanoa, vaikka yrittäisit, ne vanhat konkarit ohjaa sitä. Te ymmärrätte. Vaikka rikollismaailmassa, sä oot ollut koko ajan siinä, niin kyllähän sinne turha tulla niin nyppiin heti alkuun, mitä nämä vanhemmat muka lain mukaan tekee, mutta kumminkin. Katkeroituko? Ei, eikä se enää sitten, ei se muistanut, ei hyvä kun pysty duuniin mihinkään tuollaista enää, eihän mihin tuollaista siinä kunnossa. Että ei olisi katsonut, ja millä muistin ja mitä kumminkin noin. Niin, Halme kuitenkin sinnitteli sen 4 vuotta sen ensimmäisen ja viimeisen kansanedustaja, tai edustajakautensa, niin sitten tämän jälkeen se oli ilmeisesti sitten vapaapudotusta vai? Mm. Kyllä, mutta te asuitte sitten viime ajat niin kuin kämppiksinä. Kun mä hain sen sieltä, kaikki oli niin kuin mukaan hyvin heillä, niin kuin kaikki se sukulaisetkin en nähnyt sitä ollenkaan. Eka kerran, kun mä näin pitkästä aikaa, mä kävin hakemaan siilit ja mä muistin sitä Räkälän nimeä siinä kulmassa on purettu. Ja siellä oli sellaisia ihmisiä, mitkä tuntee se terveisiin vaan kymmenkunta, niin se istui kusesta housussa ja samunena siinä, mitä mä en ole ikinä nähnyt. Miltä se tuntui? Ei muusta ainakaan hyvällä, oli meillä monta kertaa. Kävi siellä tuolla, kato ihmiset on pahaa kumminkin, kun näkee se. Tuollaisen tilanteen. Me oltiin jossain pikkukylässä, niin mä olin ulkopuolella siinä, kun 2 miestä tuli meidän pöytään. Mutta ne kun tuli jo siihen, niin se heitti 500 tonneja tai mitä heitti siihen pöytään. Mä katsoin jo heti, että vähän saatana, kun tonne on mukaan, mä vetäisin pystyyn. Kumminkin. Mä menin ulos Kimman kanssa isosta ryhmästä, ja kun Toni esiintyy kohta. Mm. Mä katsoin sieltä ikkunasta, että jotain hän lisää. Se nainen sanoo mulle, että noin kaupungin tai siellä kylän joku jätehuolto ja jotain muuta, sellaisia karjoja, että ne on aina niin kuin ongelma. Ne pistää niin kuin tappeluksi Toni on siinä, kato, muutenkin menossa, ei siellä ollut paljon jengiä. Mä menin sisään, niin se oli siirtynyt loossiin, meidän loossista. Näin, että oli. Mä kysyin siitä, että miksi istut siihen? Siis katsoi mun, vittu. Mä pystyisin perkele. Mä sanoin, sen takia mä oon täällä. Odota vähän. Meni pöytään. Sen pituinen se. Annoin molemmille kyytiin. Vuorotellen. Sitten annoin vielä jäädä sisään, kun siellä oli niinku, se oli ravintola Portsari, K-kauppi ja se postinapas kaikki. Nämä oli niitä viimeisiä. Mutta mä lähdin Pohjois-Karjalaan silti, että kun se oli noista speedistä jäänyt. Mikä ei ollut kyllä siellä aineita kumminkaan, ketä vaan siitä puhuu. Niin, menin mukana. Mä en muuten yleensä siellä juossut, mutta mä ajattelin, että vitsi, jos reaktiot tuossa. Ihmiset, ketkä ei ymmärrä sitä. Varsinkin pojat, tiedätkö, täällä Joensuussa. Siellä ollaan vastaan, jos on. Eli olit vähän tällaisen turvamiehenä? Olin ne. Vikat siinä.
Kato, olihan mä vuoden sen vikan vuoden, silloin tällöin. Sitten oli joulualla just se, että mä olin mutsivua. Sitten meidän piti lähteä koko porukka siitä, sen kämpiltä. Me oltiin ennen uuden vuoden jälkeen 3 päivää tuo, ennen kuin sitten tapahtui, kun mä lähdin niin lauantai-iltana. Me oltiin varmaan tiistaina käynyt, nähdään sitten. Sulla oli maa. Ja mulla oli omat avaimet, kato kumminkin sinne. Sitten lauantai lähdetään, yhden Jarilla oli kato synttärit kanssa silloin 8. Tonilla oli 6 ollut, mutta 8 päätettiin lähteä. Sitten mä menin oven taakse sinne. Sitten oli toi takalukko oli päällä. Mä mietin, että nyt on jotain. Sitten kännykkäni. Se ei muuten soinut. Sama oli soitaja, mutta kumminkin mä tiedän, että mulla on avaimet, niin se ei laittaa sitä turvalukkoa päälle. Muistaakseni soi. Kävin himassa ja siinä meillä oli ne jätkät sitten ja ne miettii. Mä sanoin, että ei tässä mitään. No ei viti mene. Mä sanoin, että mä en voi kyllä jättää tähän. Mä lähden vaikka kävellen sinne nyt. Mä lähdin 2 kattoon. Sitten mä soitin, että se mutsille, että vaikka ei mulla olisi tarvinnut sitäkään soittaa siellä. Niin soitin ja sitten 4 aikaan oli siellä ulko. Jätkä sitten mä olinkaan heitti mut siihen ja mä menin siihen. Tää oli asenne jo. Mä tuun niinku siihen, niin mistä sä tuut? Mä sanon kapakasta, lauantai-ilta. Mistä mulla tulisi? Jos, niin. Joo, sit kato, kaikkea voisi olla vähän funtsaa, mutta en mä tiedä, miten ne on koulutettu. Ja tää on tosi, niin sellainen takalukko on kiinni, mä luulen, että ne vetää niillä ne auki. Niin se nainen sanoi, että mä menen sinne sisään. Mä sanoin, että mä nyt mitään haluan nähdä, jos on niinku kaatunut ja lyönyt päässä ja paskat ja kuset housus. Mä en vaan halua niinku nähdä. Niin väitti ja intti koko ajan. Kato, se jää ikuisesti noin mieleen. Niin, intti ja sitten se avasi sen. Ja, niin mä menen, kun siellä makuhuoneessa, kun mennään suoraan ja sitten mennään vasemmalle, siellä takahuoneessa, niin ei ollut valoja siellä viimeisessä huoneessa. Mä kävelen sinne, Milisi kävee takana lamppunsa kanssa, mutta se on jo pitemmällä siitä, kun mähän osasin, kun mä menin noin. Mä luulen, mä näen vaan sellaisia aamuja, että noin on, kato. Tällä käsi ylhää tuossa sängyppään. Mä niin kuin nää, Toni, se tulee niin kuin nää asensa kanssa. Sen takia, kun me ollaan mukaan molemmat väkivaltarikollisia. Mä nyt kyllä tiedän, että joskus nuorena heittänyt jotain omenaa, mutta kumminkin en mä sen enempää. En mä pääsis, tai muutkin oltais päästy ravintolle eikä mikään muu. Kukaan joskus aina oli. No silti, niin se on sellainen muutama. Mä en osaa ajassa sanoa, vaan että se veti fikkaria. No ihan saman tien mut vietiin. Tiedätkö, sammukissa valoja, vieti rappuun. Mutta näinhän mä jälkeen. Ja näinhän mä paljon sitä bloodea oli ollut. Eikä muuta, kun mä siivosin sen. Ei se mullekään ollenkaan noin, mutta kumminkin käyhän se siitä sellainen ajatuksena. No, mutta se siirsi rappuun ja sitten se sanoi, että se samane sanoi mulle, että tarvitsä kriisiapua. Ja nyt sä kysyt sitä. Kato. Mutta ei mitään. Se oli sellainen tapaus. Osasitko odottaa, kun et saanut halmetta kiinni silloin että ei, jotain tuli on puskan tapahtunut? Tuli puskan takaa. Ihan täys. Kyllä se sanoi mulle monta kertaa. Kyllä mä ymmärrän sen, kun sisuskalut on paskana ja kaikki. Raskasta. Sitten näkyy, että hyvin väsynyt. Mutta oliko halme sitten ikään kuin, että hän vihasi sitä itseään, miksi hän oli sitten niin kuin ikään kuin pitkän koomaaja? Ja... Varmaan, mä tiedän, että meillä olisi niin kuin kumminkaan, you are not the man you used to be, niin varmaan, ihan totta, kyllä varmaan, en tiedä, mutta ei se ollut ikinä, oltiin me puhuttu jo kaikkea muutakin, mutta mäkin olin koko ajan puu ja kuori välissä, kun ei ole mullakaan ollut mitään duunia, okei. Okay. Ne, ketkä meidät tuntee. Yksi niitä viimeisiä juhlia oli kansko. Tonilla
asuisin. Meitä oli, olisi meitä 6 kundia. No mä en oikein viihtynyt, ja just sinne nurkan taakse, mikä siinä on siinä suoralla, sellin ertsikasi. Siinä on ne 2 bubia, mutta tämä oli se hertta. Sitten mä sanoin Tonille, että heitä mulle 50. Se nousee ylös ja sanoo, näin vittut multa. Se ottaa näin taas se raha. Hei kundit, nyt tässä. Mä oon nyt 20 vuotta. Kun mä annan tälle karjulle 50, niin mä oon aamulla velkaa sille 100. Et miten tää on? Mä otin sen rahan siihen. Sitten kysytte, että kuka tätä sirkusta ohjaa. Lähimekka siitä. Se oli aina. Mutta hyvin ja mieletön karjo kyllä kanssa. Meillä oli niin hauskaa kyllä. Et kyllä se nuoruus oli sinänsä. Ja joskus, että olisi voinut olla huonomminkin, jolla ei ole kavereita eikä mitään muuta. Mutta kumminkin tuo nyrkkeily ja kaikki kuuluu aina siihen meidän jo. Siihen, se oli jotenkin vaan. Sitä niinku jatkettiin ja kaikki, kaiken kautta. No, miten nyt kun oot seurannut, tai jos oot seurannut niin kuin Toni Halmeen jälkeen käytyä tätä keskustelua Halmeesta ja hänen persoonastaan julkisessa mediassa ja muuallakin, niin millaisia ajatuksia siitä herää? Mä ajattelen niin kuin mä ajattelen. Kato, toisten ihmisten niitä ajatteluja ei voi. Kaikilla on joko tai. Sitten on niin vähän, ketkä tunsi ihmisenä, niin en mä tiedä. Kaikilla olisi, vaikka tapaa, niin voi olla eri kemiat ja näin. Mä menen sanon. Se oli mulle hyvä kaveri, paljon muillekin. Kun Halme kuoli, niin hänestä muistan ainakin Karin Hazard kirjoitti tällaisen melko tiukan kommentin tai kolumnin, missä vähän niin kuin haukkuu ihan kunnolla Halmetta. Ensinnäkin se ei ollut mikään rasistikaan. Ensimmäinen dii ja kaikki. Tiedätkö? Ja olihan mullakin jo ensimmäinen tytär tummaihosen kanssa, niin kumminkin ei ikinä. Varsinkin Jenkeissä. Itse se sanoi sit toi mellakat, niin että kyllä sekin jopa pelkästi. Piti olla sisällä ja piilos kyllä. Että ei se sellainen, kun ei ikinä meitä kumminkaan siksi se politiikka, että se meni siihen, niin ei ikinä kiinnostanut se. Yhdellä adjektiivilla, miten kuvailisit Toni Halmetta? Mulla oli todella hyvä ystävä. Rest in peace. Sai se jotain aikaa enemmän kuin moni muukin. Ihan tavallinen. Ihan vahinko vaan, että nuorena, mutta ei toikaan nyt nuorena. Meillä oli 2 lupausta meille kahdella. Mä muistan, sen me lyötiin. Molemmat rikottiin 1. Me ei nähdä 50. Muistetaan totta. Me ei nähdä 50, eikä toistemme häitä. Mä näin 2 kertaa sen, se näki yhden mun. Kato, mäkin sain. Siinä kuultiin Krister Krisu Markkusasta, joka muisteli Halmeen viimeisiä aikoja. Jos herra Mansi, niin sun pitäisi summata Toni Kristian Halme. Niin miten sen teki? Tämä on vaikea kysymys kyllä. Mä tiedän sen jo etukäteen, koska itse just mietin, että mitä tulisi vastaavaan kysymykseen vastaamaan. Mutta. No siis lyhyesti voi sanoa, että se Halme oli ihminen, joka toteutti amerikkalaisen unelman, saavutti kaiken, mutta sitten myös periaatteessa menetti kaiken. Niin kyllähän tässä niin kuin tulee surullinen fiilis, kun miettii tätä vaikka 7 päivää julkisuutta, missä hän sitten niin kuin viimeiset vuodet oli. Ja kyllä ihmiset nautti myös siitä, että nähdä periaatteessa niin kuin tommoinen entinen kova sankari mahdollisimman alhaalla. Ja ehkä tässä suhteessa media ja niin kuin kaikki yleinen mielipidekin on vähän muuttunut. Että jos miettii vaikka Matti Nykästä, jota ei voi periaatteessa niin kuin olympiamitalien osalta niin kuin Halmeeseen verrata, mutta että kuinka paljon hänestäkin kirjoitettiin ja lyötiin. Ja sitten kuoleman myötä niin paljon niin kuin muisteltiin hyvässä, niin sitten jotenkin tuntui, että Halme ei ehkä siltikään sitten saanut sellaista tietynlaista krediittiä, mikä ehkä olisi ansainnut, että jos hän olisi kuollut vaikka nyt herran vuonna 2021, niin olisiko se ollut vähän erilaista sitten. Niin Halmeessa on mun mielestä ainakin niin kuin mun nähdäkseni 2 juttua, että on periaatteessa se, että kun on voimiensa tunnossa, on tehnyt
jotain isoja asioita, niin jengi on kyllä niinku samaa mieltä, että on silleen, että hieno homma, että ikään kuin että tämä olisi jollain tavalla niinku minun ansiota. Mutta sitten kun taas tulee epäonnistuminen, niin sitten niinku naurataan vierestä, että no mä arvasin, että noin käy. Siis sillä tavalla, että et en tiedä kenessä muussa ihmisessä niinku suomalaisessa julkisuuden henkilössä manifestoituu näin selkeästi nämä kaksi asiaa. Niinpä. Mutta jos niinku jollain tavalla summataan Toni Halmen, niin ihan sinänsä tiedostetaan, että hänellä oli näitä pimeitä puolia ja hänessä oli tietysti paljon huonoja juttuja ja niin kuin meissä kaikissa tietysti, mutta niin kuin aivan ainutlaatuinen jollain tavalla Suomen historiassa tämä henkilö ja siksi hän oli myöskin meidän mielestämme Gian Manzini-spesiaalijakson arvoinen.